Koolla. Tervetuloa seuraamaan Edukan huipennusta tänne Helsingin messukeskukseen. Tervetuloa SDPn puheenjohtaja Sanna Marin, Kiitoksia. Jussi halla -oho perussuomalaisista, Petteri Orpo-kokoomuksesta, keskustan puheenjohtaja Annika Saarikko, Vihreiden Maria Ohisalo, paikalla ovat myös Vasemmistoliiton ensimmäinen varapuheenjohtaja Jussi Saramo, Anna-Maja Henriksson RKPstä, Kristillisdemokraattien Sari Essa ja sekä liikennytin Harri Harkimo. No se taas vaikka kättä vähän ylös ja tervehditään siellä etänä olevia katsojia, eli hereillä ollaan. eli Täällä ovat puheenjohtajat hyvässä iskussa ja paikalla. Vuosi sitten tämä sali oli täynnä opetusalan ammattilaisia ja nyt koronatilanteen vuoksi olemme etänä, mutta toivottavasti ei etäisenä. Tänään aiheena ovat kuntavaalit, mutta keskitymme kuitenkin tänään nimenomaan koulutuskysymyksiin. Ja minä olen Eeva Lehtimäki ja toimin tämän paneelin oikeudenmukaisena, mutta tiukkana vetäjänä. Tervetuloa puheenjohtajat. Ja tervetuloa myös minun puolestani. Olen OAJin koulutusjohtaja Helja Misukka ja olen tässä toisena vetäjänä. Ja tässä keskustelun lomassa tulen poimimaan sitten tuolta meidän katsojien kysymyksiä ja kommentteja tähän paneeliin, joten haluan tässä myös innostaa kaikkia seuraajia sitten osallistumaan ja, ja muistakaa, että hashtagit ovat hashtag koulutusratkaisee, hashtag kuntavaalit 2021. 20, Eli olkaa mukana ja aktiivisia, niin pääsette myös ääneen ja meillä on tässä keskustelun lomassa tulossa myös ihan opettajilta pyydettyjä kysymyksiä. Mutta eiköhän Eeva laiteta nyt paneeli Näin tehdään ja sanotaan vielä teille katsojille, eli emme käytä tässä paneelissa ja tentissä nyt maskeja. Täällä on kuitenkin iso halli, olemme pitäneet turvavälejä ja me juontajat olemme täällä sitten hyvin kaukana vielä puheenjohtajista, jopa niin kaukana, että Harry Harkimo on nähdäkseni hänet kyllä. Minä hänet sieltä näen, että melkein kiikarit tarvii, mutta kyllä me saadaan tällä, tällä lailla vähän kauempanakin sitten tämä tentti vedettyä. Ja aivan täysin emme voi koronaa tässäkään paneelissa ohittaa. Ensimmäinen kysymys menee kohdistetusti oikeusministeri anna ja Henrikssonille. Onko vielä mahdollista, että hallitus joutuu päättämään huhtikuun kuntavaalien siirtämisestä myöhempään ajankohtaan, esimerkiksi syksyksi? No, yleensähän on niin, että kynnys siirtää vaaleja on hyvin korkea ja niin on edelleen. Ja sen takia niin lähdetään siitä, että kuntavaalit pidetään huhtikuussa niin kuin on tarkoitus koko ajan ollut. Mutta toki kukaan meistä ei tiedä, että mikä tulee olemaan tilanne tässä ehkä muutaman viikon, kuukauden kuluttua. Jos se menisi oikein, oikein pahaksi tämä tilanne, mitä me kukaan ei toivo, niin silloin voidaan ehkä joutua arvioimaan tilannetta. Mutta lähdetään siitä, että vaalit pidetään. Ja on niitä vaaleja pidetty muun muassa Yhdysvalloissa myös, vaikka oli korona-aika paljon liikkeellä silloin siellä ja aika vakavastikin. Mutta toki se on myös niin, että täytyy sitten huolehtia tästä terveysturvallisuudesta, ja sitä nyt pohditaan oikeusministeriössä THL kanssa ja kuntien kanssa, että miten se hoidetaan käytännössä. Entä sitten, jos moni iäkkäämpi suomalainen esimerkiksi arkailee lähteä äänestämään tartuntatauti ta, tar, tartunnan pelossa sinne tutulle koululle? Onko mietitty sitä, että ennakkoäänestysaikaa voitaisiin pidentää? No ennakkoäänestysaika on jo viikko, seitsemän päivää, se on aika pitkä aika ja kaikki tutkimukset osoittavat sen, että kansalaiset käyvät äänestämässä ennakkoäänestyksen viimeisinä päivinä. Eli ennakkoäänestysaikaa ei ole tarkoitus nyt pidentää, mutta kuntien kannattaa nyt pitää huolta siitä, että äänestyspaikkoja on riittävästi, että niitä on enemmän kuin normaalisti, että voi äänestää myös ulkotiloissa. Ja sitten pitää varautua siihen, että, että myös ne, jotka eivät pääse äänestyspaikalle, saavat äänestää. Eli kotiäänestys tulee varmasti olemaan näissä vaaleissa suositumpi kuin aikaisemmin. Otetaan muutkin puheenjohtajat mukaan. Otetaan ensimmäinen nopea lappuäänestys. Vihreä tarkoittaa kyllä, punainen ei. Kenen mielestä koronatilanne on niin vakava, että kuntavaalit pitäisi siirtää? Eli ei tarkoittaa, että ei, ei, siirretä kuntavaaleja. Kaikki ovat samaa mieltä sarjessa ja miksi näin? Niin kuin tuossa todettiin edellä, niin kyllä vaaleja on järjestetty ennenkin vaikeissa olosuhteissa ja on pidettävä huolta, että esimerkiksi kotiäänestysmahdollisuus on yhä useammalla ja kunnissa varauduttava siihen, että tällaisia kotiäänestystiimejä on myöskin sitten tarpeeksi paljon, että samat tiimit eivät kierrä sitten esimerkiksi vanhuksen luonta toiselle. Ja todellakin se, että näitä ennakkoäänestyspaikkoja järjestetään tarpeeksi. Kuntavaalit on volyymivaalit ja meillä on paljon tuolla ehdokkaita, jotka ovat valmistautuneet näihin kuntavaaleihin. On tärkeää huolehtia siitä, että, että he myöskin sitten tässä kampanjan aikana tietävät, että vaalit voidaan järjestää terveysturvallisesti ja valmistautua näihin vaaleihin niin kuin he ovat suunnitelleet. Muutama kohdistettu napakka kysymys koronaan liittyen vielä. Koulujen hiihtolomakausi lähestyy. Pääministeri Sanna Marin, mikä on viestisi opettajille ja lasten ja nuorten perheille? Voiko helmikuusta eteenpäin lähteä lomareissuille edes kotimaassa? No kyllä viestini kaikille suomalaisille on se, että kannattaa noudattaa varovaisuutta ja Maltilla tässä tilanteessa toimia on hirveän tärkeää, että me pystymme yhdessä yhteiskuntana pitämään tämän tautitilanteen hallinnassa, jotta emme ajautuisi sen kaltaiseen tilanteeseen, jossa joutuisimme tekemään vielä tiukempia rajoitustoimia. ja Esimerkiksi perusopetuksen etäopetukseen siirtoon niitä vihoviimeisiä toimia, mitä pitäisi mutta, tehdä. ja Sen takia olisi hyvä, että, että yhdessä pitä, pitäisimme tämän tilanteen hyvänä. Eli, mutta eli voivatko nyt perheet ja lähteä lomareissulle? Mikä on viestinnä? No, homma viestini on se, että, että en. Suosittelen sitä, että lähdettäisiin reissuihin tai, tai muutoin ajauduttaisiin sellaisiin tilanteisiin, joissa kohdataan muita ihmisiä, vieraita ihmisiä siitä omasta lähipiiristä. Eli, eli kyllä nyt perhepiirissä olisi hyvä viettää aikaa ja, ja vain niiden läheisimpien ihmisten kanssa. Kiitos. Ja toinen ajankohtainen kysymys menee opetusministerille. Koulujen toiminta halutaan taata aivan viimeiseen asti. Mikä on sitten hallituksen näkemys siihen, että pitäisikö opettajat ottaa sitten rokotuksen tähän seuraavaan aaltoon, eli rokottaa heidät aikaisemmin, jolloin varmistettaisiin myös se, että koulut pysyvät sitten todellakin koko kevään auki. Onko hallitus puhunut tästä? Tämä rokotusjärjestys äh, ei ole meidän semmoinen, se ei ole semmoinen asia, mitä me ministerit keskenämme sitten omien sektoreiden välillä käytäskauppaa, että kenen sektorilla ensin päästään rokottamaan, vaan se on ammattilaiset, jotka katsoo, mikä on tarkoituksen mukaista. Itse olen tuonut sitä huolta, OAJinkin huolta esiin valtioneuvostossa, että, että opettajat voisi olla ää, nopeammin rokotettavana ja me onneksi tiedämme nyt, että ainakaan tähän asti, toivottavasti tämä variantti ei muuta tilannetta, sitten meidän pitää tehdä kaikki ratkaisut sen perusteella, jos tilanne muuttuu, mutta se mikä me nyt tiedetään, että kouluissa nämä altistukset ei ole Suomessa vielä muuttuneet juurikaan jatkotartunnoiksi. Ja meillä ää, opettajat ei kuulu onneksi vielä niihin ammattiryhmiin, jotka on ää, niiden eniten sairastuneiden joukossa. Ja, tota, varmaan näitä lukuja sitten ne ammattilaiset, jotka sitä rokotusjärjestystä miettii, niin katsoo. Eli ei ole tulossa muutosta. Ihan lyhyt kommentti Orpolle ja sitten lähdetään koulutusasioita Joo, purkamaan. Kiitos oikein paljon. Tota, nyt kuitenkin fakta on se, että tämä, tämä korona valitettavasti on vielä läsnä kuukausia, koska rokotteiden saaminen kestää. Mä haluaisin vaan sanoa opettajille sen viestin, että me ymmärretään erittäin hyvin se, että opettajat on ollut ja ovat edelleenkin todella kovilla. Ja viesti on se, että kannattaa olla myöskin armollinen itselleen, että kukaan ei, ei, voi olla täydellinen. että Tämä keskittyy nyt vaan siihen, että kohdataan niitä nuoria ja yritetään pitää kaikki tässä tilanteessa mukana. Ja ennen kaikkea niin olkaa myöskin itsellenne armollisia. Olette ollut kovilla, olette tosi hienoa työtä. Valitettavasti tämä jatkuu vielä pitäisi vähän jaksaa. Hyvä, tästä varmaan kaikki panelistit ovat samaa mieltä ja lähdetään puimaan sitten päivän varsinaista teemaa. Huhtikuussa valittavilla kuntapäättäjillä on edessään erilainen kausi. Jos hallituksen sote-suunnitelmat menevät eduskunnassa läpi, sotepalvelut siirtyvät maakuntien tai hyvinvointialueiden hoitoon vuoden 2023 alusta. Eli kesken valtuustokauden. Sen jälkeen koulutus ja varhaiskasvatus nousevat keskeisiksi tehtäviksi myös rahojen käytössä kunnissa. Mutta kuntakentällä on samaan aikaan huoli siitä, että riittävätkö rahat koulujen, päiväkotien ja muiden jäljellä olevien palveluiden hoitamiseen sen jälkeen, kun sote- ja pelastuspalvelut sekä niiden mukana isot rahat siirtyvät niiltä pois. Onko tämä miten aiheellinen huoli? Otetaan Saarikko ja Hallaho aloittaa. Joo, hyvää aamupäivää kaikille. No, mä ajattelen, että todellakin tuleva kuntavaalikausi on historiallinen, tosi tärkeä ja toivottavasti myös opettajakunnasta moni haluaa lähteä ehdolle sitä omaa kotiseutua rakentamaan. Se on minusta ennen kaikkea suuri mahdollisuus, tämä sotepalveluiden ja pelastustoimen siirto leveämmille isommille vastuualueille, koska silloin kuntapäättäjille jää aidosti myös enemmän aikaa funtsia siellä porukalla, miten meidän kunnassa lähipalveluna laadukkaasti järjestetään sivistystoimen palvelut aina varhaiskasvatuksesta vapaan sivistystyön piirissä oleviin asioihin. Ja rahan osalta on selvää, että ei Suomessa mitkään rahat riitä, jos meillä ei ole yrityksiä, jotka työllistävät ja tuottavat veroeuroja. Silloin ei ole kysymys niinkään siitä meidän hallinnon rakenteesta, vaan siitä, että onko Suomessa työpaikkoja, työtä, ja sitä kautta yhteisiä euroja jolla sitä hyvinvointiyhteiskuntaa tulevaisuudessa rakennetaan Mut minun silmissäni tämä tuleva vaalikausi on suuri mahdollisuus rakentaa lähipalveluita sivistyskuntia ja erityisen tärkeää se on nyt kun syntyvyys on ollut alhaista pitkään ja se vaikuttaa Suomen koulutukseen ja koulutuspolkuun erittäin merkittävällä tavalla, se aleneva lapsiluku seuraavan parinkymmenen vuoden aikana. Kiitos, Annika Saarikko. Ihan pakko huomauttaa. Pidetään vielä hiukan tiiviimpänä. Kiitos kaikki puheenjohtajat, nämä puheenvuorot, että kaikki pääsevät sitten keskustelun aikana ääneen. Jussi Halla, aika moista auvaa tässä nyt Saarikko maalaili. Oletko samaa mieltä? Sote-uudistus siinä muodossa, kun sitä nyt kaavaillaan, kohtelee eri alueita ja kuntia eri tavalla. Jotkut hyötyvät tästä, joiltakin, joiltakin kunnilta ja alueilta sote tulee viemään sellaisia resursseja, joita tarvitaan koulutuspalvelujen järjestämiseen. Ää, kun puhutaan rahan riittävyydestä, jotta saadaan pidettyä opetusryhmät kohtuullisen kokoisina, tai saadaan pidettyä riittävän kattava kouluverkosto myös harvaan asutulla alueella, niin silloin puhutaan yleisesti julkisesta taloudesta ja siitä, että minkälaisia kohteita priorisoidaan. Me katsomme, että hyvä, tasa-arvoinen ja alueellisesti kattava koulujärjestelmä ja kouluverkosto on niitä yhteiskunnan kovia ydintehtäviä, joiden täytyy tulla tärkeysjärjestyksessä ensimmäisenä. Jussi Halla, teen tähän heti jatkokysymyksen. Tämä on poiminta perussuomalaisten tällaista parempi kouluohjelmasta. Eli siinä sanottiin, että poliitikot haluavat luvata aina mahdollisesti, tai että per, mit, mitä perusluomassa tarkoittavat sillä, että koulujen ja koulutuspolitiikan ongelmia ei korjata vain lisäämällä resursseja, eli rahaa. Eli huonosta opetussuunnitelmasta ei saada hyvää antamalla kouluille lisää rahaa. Tuo nyt vähän ristiriidassa tuon äsken sanomasi ei, kanssa. Ei se ole lainkaan ristiriidassa. Se, että koulujen ongelmat eivät ratkea pelkällä rahalla, ei tarkoita sitä, että koulut eivät tarvitse rahaa. Totta kai ne tarvitsevat rahaa. Ö, järjestelmän ylläpitämiseen, mutta kouluissa on monia muitakin, pikemminkin laadullisia kuin määrällisiä ongelmia, jotka liittyvät opetussuunnitelmaan, siihen opetusfilosofiaan, jota kouluissa on viimeiset vuodet sovellettu ja käytetty, joka meidän mielestämme sysää liikaa vastuuta liian varhaisessa vaiheessa oppilaille. Osa pärjää hyvin. Etenkin tytöt tuntuvat pärjäävän varsin hyvin, mutta meillä jatkuvasti kasvaa koulumenestyksessä kuilu poikien ja tyttöjen välillä. Ja tämä kertoo siitä, että meillä on jotain sellaisia ongelmia, jotka pitää ratkaista. Kiitos. So... Maria Ohisalo, onko näin, että kuoli, kuntien huoli siitä, että kun isot soterahat siirtyvät sinne maakuntiin, niin esimerkiksi opetuksen taso, opetusmäärärahat, se talous ja tämän koulujen pyörittäminen, se on siellä vaarassa. Tämä on tämä kuntien huoli. No vihreiden näkökulmasta näihin kuntavaaleihin lähdetään sillä ajatuksella, että nyt pitää palata perusasioiden ääreen siellä koulujen arjessa. Kaiken sellaisen kehittämishumpan sijaan opettajilla pitää olla aikaa kohdata jokainen lapsi, jokainen nuori. Meillä pitää olla aikaa tehdä työtä, jotta ketään ei kiusata. Nähdään jokaisen erityiset tarpeet ja ennen kaikkea myös halutaan sanoa, että ne lapset, joilla on sitä erityisen tuen tarvetta, voisivat ehkä jopa saada tällaisen reppurahan, joka kulkisi lapsen mukana tukena sinne kouluun. Ja tällaisiin paikkoihin nyt kannattaa panostaa, jotta kriisistä todella noustaan, jotta ketään ei jätetä ulkopuolelle. Ja ylipäätään koulutukseen panostaminen on arvovalinta, joka luo meille myös sitä kasvua ulos tästä kriisistä. Ja haluan sanoa tähän vielä perään sen, että pidän hieman erikoisena sitä, että Jussi halla ei suoraan sano, että Perussuomalaiset ovat kylväneet epäluottamusta suomalaiseen maailman parhaaseen koulutusjärjestelmään, maailman parhaisiin opettajiin viimeisten viikkojen aikana. Ja tämä niin kuin instituutioihin epäluottamuksen luominen ja nakertaminen se on erittäin vaarallista tälle hyvinvointivaltiolle. Ja itse haluan pitää kiinni siitä, että me tuetaan opettajia tällaisessa vaikeassa tilanteessa. Ihan lyhyt kommentti Halla, -ahoille. sitten mennään eteenpäin. Tulee Marinille ja Orpolle kysymykset. No, tässä puhuu sisäministeri, joka on tehnyt parhaansa kylväkseen epäluottamusta poliisiin ja asettumalla esimerkiksi erilaisten hulinoitsijoiden puolelle. Taas Jussi halla on Kysytään asiassa, eli koulutuksessa ei mennä asian sivuun. Niin, ne eivät perussuomalaiset luo epäluottamusta instituutioita kohtaan. Totta kai kaikkia, kaikkia yhteiskunnallista toimintaa pitää pystyä kritisoimaan silloin, kun on sen paikka. Sitten kysymys Marinille ja Orpolle mihin kuntaa sitten tarvitaan, jos iso osa toiminnasta ja rahoista soten myötä siirtyy, myös valtionosuuksista siirtyy pois? No kyllä tulevaisuudessa kuntien keskeisimpiä tehtäviä tulee nimenomaisesti olemaan koulutus, osaaminen, varhaiskasvatus, varhaisesta lapsuudesta Aikuisuuteen asti polun luominen tulee olemaan kuntien kaikkein tärkeä ja isoin tehtävä. Se on jo tällä hetkellä merkittävä kuntien tehtävä ja tulevaisuudessa tämä tulee korostumaan entisestään. Mutta, mutta on kyllä sanottava tähän, että hallitus on tehnyt arvovalinnan koulutuksen puolesta. Me olemme systemaattisesti lisänneet resursseja aina sieltä varhaiskasvatuksesta korkeakouluihin asti. Ja tällä tiellä me haluamme jatkaa, koska me näemme, että Suomi pärjää vain osaamisella vain koulutuksella ja sillä että täällä tehdään maailman parhaita asioita ja siinä tietenkin meidän koulutusjärjestelmämme on aivan keskiössä mutta ei vain se järjestelmää rakenteet vaan ennen muuta se että meillä on maailman osaavimmat opettajat ja sen vuoksi nyt koronankin keskellä sen lisäksi että me kannamme huolta lapsista ja nuorista ja heidän jaksamisestansa niin meidän pitää kantaa myös huolta opettajien jaksamisesta ja varmistaa riittävä tuki siihen oman työn tekemiseen ja se että voi kehittää sitä omaa työtänsä, koska se on se tapa, millä varmistamme sen, että meidän lapsemme ja nuoremme saavat hyvän koulutuksen. Petteri Orpo, kokoomus pitää nyt omassa kuntavaaliteemoissaan koulutusta paljon esillä, mutta kuinka uskottavaa se on, kun olitte hallituksessa edellisessä, joka kuitenkin jäi mieleen isoista koulutusleikkauksista? Viime kaudella Suomi oli tosi vakavassa tilanteessa ja me jouduttiin tekemään tietynlaista politiikkaa, mutta se johti siihen, että nykyinen hallitus sai Suomen erittäin hyvässä kunnossa itselleen. Talous oli saatu kuntoon ja työllisyys kasvuun, Mutta tähän sote ja koulutukseen, niin minusta tämä on kaksiteräinen miekka. Hyvää siinä toteutuessa voi olla se, että kuulostaa hyvältä, että kunta voi todella keskittyä koulutukseen, sivistykseen osaamiseen. Mutta se toinen puoli asiassa on se, että kun tulopohjasta viedään kaksi kolmasosaa, niin sinne suurimmalla osalla kunnista, niin se koulutus on ylivoimaisesti suurin menoerä. Ja aina kun on huonompi aika ja kun sitä tulorahoitusta ei ole kuin se kolmasosa, niin se on koulutus, josta leikataan. Ja tämä on erittäin vakava paikka. Tämä kunta tietää, koulutuksen ammattilaiset tietää. Tästä ollaan erittäin huolissaan. Ja vielä tähän sote-uudistukseen, niin yksityiskohtana se, että tärkeä oppilashuolto ollaan siirtämässä tässä samassa yhteydessä maakuntien vastuulle. Se jää täysin lapsipuolen asemaan siellä, siellä tota, maakunnan suuressa kokonaisuudessa. Ja tässä ajassa erityisesti mitä tiedetään, kuinka tärkeää ne kuraattorit ja kolpsykologit on, kun meillä on kiusaamista ja kun meillä on lapsilla vaikeuksia. Eli jos tätä sote hallitus vie eteenpäin, niin ottakaa tämä edes pois sieltä. Otetaan kommentit opetusministeri Saramo. Onko kunnissa opetuksen kanssa tällaista kurjuutta luvassa, kun sitten sote vie ne valtion osuudet? Asia on oikeastaan päinvastoin. Sotehan vie puolet kuntien menoista pois, ja ne kunnat, jotka on kaikkein vaikeimmassa taloudellisessa tilanteessa, ne on sitä nimenomaan yleensä soten takia, joten koulutukselle jää lisää tilaa. Totta kai meidän pitää, mä, olen, mä pidän itsestään selvänä, että meidän pitää uusia myös valtionosuusjärjestelmää sen jälkeen, kun se sote tapahtuu. Se on väistämätöntä, mutta mitä Orpo sanoi, niin itse on kahdessa eri kaupungissa ollut kaupunginvaltuustossa, niin se logiikka toimii kyllä yleensä päinvastoin. Eli, eli yleensä erikoissairaanhoidosta lähetetään lasku, jolle kunta ei voi mitään, koska meillä on nyt tämä sote. Ja sitten kun se kunta ei tiedä, mitä se voi tehdä, lasku ei voi jättää maksamatta, lakisääteisiä sotepalveluita ei voi leikata, niin silloin se leikkaa koulutuksesta. Ja nyt kun me tehdään tämä sote ja meidän pitää sitten varmistaa kaikkien poliitikkojen, että kaikilla niillä kunnilla on varaa kun niistä tulee nyt sivistys- ja koulutuskuntia, niin hoitaa ne palvelut. Mutta jatkossa kunnat eivät joudu leikkaamaan koulutuksesta sen takia, että sotepuolella on ongelmia. Otetaan näihin kommentit Harkimo, Henriksson esiteessä. Ja... No, kun rakennetaan kahta hallintomallia, niin totta kai se vie enemmän rahaa. Ja kunnille jää samahan hallintomalli ja maakuntiin tulee uusi hallintomalli, niin totta kai siihen tulee rahaa menemään enemmän. Mä en ymmärrä, miten tämä on laskettu, että nämä rahat riittää, mutta Periaatteessa niin tämä opetuksen ongelmahan ei ole, me voidaan puhua näistä isoista linjoista täällä, mutta, mutta tota opettajien tehtävät ja kaikki ne, mitä ne joutuu tänä päivänä tekemään, se jaksaminen ja kuinka moni jää pois opetuksesta tänä päivänä, niin sehän on se meidän suurin ongelma. Ja varhaiskasvatuksen palkkahan on ihan naurettavan pieniä ja, ja, ja tota, ne työtehtävät on isoja ja, ja OAI on kyllä tosiaan hoitanut edunvalvonnan tässä asiassa tosi huonosti. Siellä tuli viestiä sitten järjestävälle seuralle. Henriksson. Joo, kiitos. Tämä on hyvä keskustelu. Tietenkin on niin, että Suomi menestyy vain, jos meillä on hyvät opettajat ja laadukas koulu, joka on yhdenvertainen Utsjoelta Hankoon. Siihen meidän pitää panostaa. Edellinen hallitus valitettavasti leikkasi koulutuksesta. Tämä hallitus on nyt panostanut koulutukseen. Me teemme uudistuksia ja en olisi niinkään nyt huolissani siitä, että kunnilta lähtee rahat, kun sote tulee. Kuntapäättäjänä meistä jokainen tietää sen, että niissä kunnissa niin se suuri huoli on vuosittain se, että sote-menot kasvavat ja niille ei tahdo löytyä ratkaisuja. Nyt me olemme yrittäneet löytää sitä ratkaisuja jo yli kymmenen vuotta. Hallituksen malli, joka nyt on eduskunnassa, on se paras tähän mennessä. Ja kyllä me siitä pärjätään sitten eteenpäin meidän kunnissa, kun saadaan panostaa lapsiin, nuoriin, koulutukseen ja varhaiskasvatukseen. Ja siihen, että meidän opettajat, niin kuin Jalli sanoi, että he jaksavat, että meillä on riittävästi äh, sitten tätä muuta henkilökuntaa, kuraattoreita, opinohjausta pitää terävöittää. Ja myös varhaiskasvatuksessa jo pitää olla riittävästi myös tukea näille meidän erinomaisille varhaiskasvatuksen opettajille. Se on tässä nyt se ydin, ja jokaisessa kunnassa kuntapäättäjät ovat tässä mielessä ratkaisevassa roolissa. RKP lähtee siitä, että kouluun panostetaan. Kiitos. Ja sarjassa. Tätä on hyvin ristiriitaista kuunnella tätä hallituksen viestiä, koska ensinnäkin tämä sote on tällä hetkellä jo kaksi miljardia alirahoitettu asiantuntijoiden mukaan, mutta vielä vakavempaa on se, että tämä oppivelvollisuus ihan nostaminen on myöskin alirahoitettu. Eli nämä kustannukset tulevat kaatumaan sinne kuntien niskoille. Ne kustannukset, jotka pääosin, tai kustannukset pääosin tulevat koostumaan näistä koulumatkoista ja myöskin sitten materiaaleista, että ole ottaneet huomioon näitä näissä tulevissa laskelmissa ja valtionosuuksissa. Ja kunnat joutuvat erittäin vaikean taloudellisen asemaan. Opetuksen laatu tulee varmasti kärsimään ja joudutaan näistä, näistä tuota pienistä ryhmäkoosta myöskin luopumaan. Ja siinä mielessä pelkään, että tämä huonosti ajoitettu uh, opivelvollisuus ihan nostaminen niin tulee kuristamaan kuntia. Ja on käsittämätöntä, että täällä esimerkiksi Ohisalo tuumasi, että nyt ei ole kehittämishumpan aika. Valtavan Suuri oli se opettajien toive, että tässä vaiheessa ei oltaisi tehty tätä oppivelvollisuusihan nostamista, koska on ihan täysi työ ollut siinä, että saadaan korona-aikana kaikki pidettyä mukana ja hoidettua perusasiat kuntoon siellä koulussa. Mutta vastoin opettajakunnan toivomusta hallitus oli työntämässä tätä, Kiitos. kun käärmettä pyssyyn. Tiedän, että tähän sarjassa ja oppivelvollisuuden pidentämisasiaan halutaan kommentoida, mutta puhutaan siitä vielä, jos sopii, hyvät puheenjohtajat, hetken päästä palataan tähän ja nostamaan huolen, Mutta puhutaan nyt vielä niistä, miten paljon sinne nyt jää siihen opettamisen kehittämiseen rahaa, kun sote menee. Ja tässä nyt varmaan sekä keskusta SDP haluat hallituspuolueena sitten ottaa opposition esiin nostamiin asioihin kantaa. No, minusta se huoli, joka täällä nostettiin esiin, on ihan oikeutettu ja tärkeä. Ja se on sitä arjen työtä, jota kuntien päättäjät, viranhaltijat ja jokainen opettaja arjessaan tuntee että se opettaja ei saa jäädä yksin siinä tilanteessa, kun hän kohtaa lapsen, jonka, jolla on selvästi kotona vaikeuksia, lapsen, jonka elämään selvästi on hiipinyt mielenterveyden ongelmia, ja silloin se raja sinne sosiaali- ja terveyspalveluihin pitää olla mahdollisimman matala, ei muuri, vaan pikemminkin semmoinen silta. Siitä huolimatta, että hallintokuviot muuttuu. Ja mä väitän, että nytkin siinä on tekemistä, että aidosti se ammattilaisten rinki lapsen ympärillä olisi varmasti niin kuin aito ja toimiva. Ja tähän pitää kiinnittää tässä uudistuksessa erityistä huomiota. Mutta sitten mä haluan sanoa, että ei puhuta hallinnosta ihan loputtoman paljon, mutta Jallis, se on kyllä väärin sanottu, että tässä yhteydessä hallinto jotenkin lisääntyisi, kun me tiedetään, että tällä hetkellä. Vähenee vain. Niin kyllä hallinto vähenee, kun meillä on tällä hetkellä Elvät, erikoissairaanhoidon kuviot erikseen, kuntayhtymiä, jotka vastaa perusterveydenhuollosta, monta sataa tahoa, jotka hoitaa sotea, ja nyt niitä tulee se reilu parikymmentä. Niin kyllä se vaan mun matematiikalla on niin, että se vähenee. Mutta hallinnon kulut kuitenkin kasvaa teidän omienkin laskelmien mukaan. Ja sitten vielä Marin. Mielestäni opetusministeri Saramo nosti erittäin tärkeän näkökohdan esiin siitä, että koulutus, Palvelut ja, ja varhaiskasvatut ovat monesti kunnissa ne, joista säästetään kun esimerkiksi juuripa sieltä erikoissairaanhoidosta lähtee lasku kuntia. Näin ei tietenkään pitäisi olla. Me tarvitsemme riittävän vahvat resurssit kuntiin hoitaa niitä lakisääteisiä tehtäviänsä, opetusta, koulutusta, varhaiskasvatusta, mutta sen lisäksi me tarvitsemme myös vahvempaa säädöspohjaa siihen, että, että koulutus ei ole se, josta aina voidaan säästää. Oli todella tärkeää, että hallitus on jo tehnyt päätöksen siitä, ja tämä on jo astunut voimaan, että varhaiskasvatuksen ryhmäkokoja pienennettiin, mutta ihan yhtä lailla meidän pitää keskustella siitä, että tarvitsisimme me perusopetukseen sitovampia rajoja ryhmäkokoihin niin, että se koulutus ei ole aina se, mistä ensimmäisenä nipistetään, kun kunnassa on talousvaikeuksia. Tässä nyt ruvettiin menemään vähän syvemmälle näihin säästöihin. On oikein hyvä kohta päästää Helja ääneen ensimmäinen opettajakysymys ja nyt pureudutaan sitten tuohon Marininkin esiin nostamaan aiheeseen sitten seuraavaksi vähän tarkemmin. Kiitos. Täällä tosiaan käy keskustelu kuumana täällä seinällä. Se on hyvä, että täällä osallistutaan. Ja siellä heti tähän koronakierrokseen tuli kommentteja kyllä siihen, että opettajat siellä koko ajan yrittävät pitää turvavälejä ja pitää maskeja ja ovat aika kovilla, että ei kovasti lämmittänyt tämä keskustelu kierros tuolla yleisössä. Mutta sen halusin tähän sanoa. Ja, ja sitten täällä on paljon keskustelua siitä, että, että kun saisi keskittyä siihen ihan olennaiseen, siihen opettamiseen ja, ja, siihen opiskelijoiden ja oppilaiden kohtaamiseen. Ja, ja täällä nimenomaan myös toivotaan sitten mukana, että kulkisivat kuraattorit ja psykologit ja, ja kouluterveydenhoitajat ja niin edelleen, joita esimerkiksi on siirretty paljon jäljittämistehtäviin ja, ja kouluterveydenhuolto on ihan romahtanut tässä koronan aikana. Paljon saa kannatusta myös se, että koulu, nimenomaan psykologia ja kuraattoria ei saa sote siirtää pois kouluilta eli tämän tyyppisiä Täältä tuli terveisinä teille. Ja, ja tässä moni on haluaa kommentoida. Mutta nyt meillä on ihan Me emme oikeasti ole siirtämässä opettajan. näitä henkilöitä pois kouluilta. He jäävät sinne arkeen edelleen. No kouluissa ollaan toista mieltä nyt, että sote on ne sieltä viemässä, mutta tähän päästään varmaan eduskunnassa keskusteluun sitten. Ja nyt meillä on ihan oikeasti opettajan videokysymys tuolla, varmasti valmiina. Eli, eli meillä on nyt sitten Laura Lahiin, joka on, on varhaiskasvatuksen opettajana työskennellyt tässä noin vuoden verran. niin saadaanko Laura ääneen. Moikka! Mun nimi on Laura ja työskentelen just nyt ensimmäistä vuotta varhaiskasvatuksen opettajana täällä Helsingissä. Mä oon päässyt tosi hienoon työyhteisöön ja mulla on siellä ihan mahtavia ja osaavia opettajakollegoita. Mutta mä tiedän, että ihan kaikissa päiväkodeissa niitä kollegoita ei välttämättä hirveästi ois, sillä pula varhaiskasvatuksen opettajista on Suomessa edelleen tosi iso. Koulutusmäärät on ollut pieniä tosi pitkään, mutta siihen on onneksi nyt viime vuosina saatu jo korjausliikettä. Mutta vielä voitaisiin tehdä tosi paljon sen eteen, että tämä ala olisi entistä houkuttelevampi. Ja haluaisinkin nyt kysyä, että millaisella kuntapolitiikalla ja millaisella, millaisilla päätöksillä varhaiskasvatuksen opettajan ammatista saataisiin houkuttelevampi ja että saataisiin palkattua riittävästi varhaiskasvatuksen opettajia kaikkiin kuntiin. Siinä oli ensimmäinen kysymys ja heitetäänpäs tämä ensin vaikka Ohisalolle ja Hallaholle. Kiitos erittäin tärkeästä kysymyksestä ja tärkeästä työstäsi siellä, mitä maailman tärkeimmässä työpaikassa. Yksi suuri kysymys, mihin hallitus on jo hallituksen valtakunnan tasolta puuttunut, niin on tietysti se, että meillä on tarpeeksi niitä koulutuspaikkoja jatkuvasti. Korkeakoulujen aloituspaikkamääriä ollaan lisätty ja 10 000 uutta aloituspaikkaa pitäisi olla tässä tulossa. Ja varmasti täytyy miettiä ne paikat vielä jatkossakin katsoa, että riittääkö tämäkään, että niitä ammattilaisia saadaan jatkuvasti koulutettua lisää. No sitten palkkakysymys on totta kai ihan olennainen yhtä aikaa sen kanssa, että kuinka kuormittavaa se työ on. Kuinka kuormittavaa se työ on, riippuu siitä, kuinka paljon niitä ammattilaisia siellä on. Se riippuu siitä, kuinka kuntapoliitikkoina päätämme sinne ammattilaisia resurssoida ja, ja lisätukea resurssoida. Ja kuten sanoin, tämä on arvokysymys näissä vaaleissa nimenomaan panostaa koulutuskysymyksiin ja tulevalla valtuustokaudella näihin kysymyksiin laittaa paljon rahaa. Toinen konkreettinen palkkauskysymys, että on pyritty tähän palkkauskysymykseen puuttumaan, että varhaiskasvatuksen puolellakin sitten olisi myös kiinnostusta lähteä sitä kautta, että rankasta tärkeää työstä pitää olla myös hyvä palkka. Siinä on edelleen tekemistä. Siellä mikki vähän pätkii, katsotaan pitääkö sitä vaihtaa ja halla tuo vastausopettajan kysymykseen. Joo, kiitoksia. Näkisin, että tässä on kaksi tärkeää osatekijää. Jo. Opettajan työn arvostus, joka onneksi on Suomessa erittäin korkealla tasolla. Meillä on hyvin koulutetut opettajat kaikilla koulutusasteilla. Sitten palkkauskysymys. On tärkeää, että opettajan työstä maksetaan sellaista palkkaa, että koulutetut ihmiset eivät lähde parempien tulojen perässä tekemään jotain muuta työtä. Tämä liittyy yleisesti kuntien ja valtion ja talouteen siis välillisesti valtion talouteen, ennen kaikkea suoraan kuntien talouteen. Meidän pitää sillä tavoin priorisoida rahan käyttöä, että meillä on riittävästi resursseja käytettävissä niihin kaikkein tärkeimpiin ydintoimintoihin, joista yksi on koulu ja koulujen osaava henkilökunta. Tässä on paljon puhuttu myös työssä viihtyvyydestä ja siitä että opettajien pitäisi saada keskittyä tekemään sitä mihin heidät on koulutettu ja minkä he osaavat parhaiten. Meidän täytyy huolehtia siitä, että opettajan tehtävä ei ole harjoittaa ensisijaisesti kriisinhallintaa tai ratkaista erilaisia elämänhallintaan liittyviä ongelmia, vaan että he voivat keskittyä opettamaan lapsia. Mitä tarkoitat sillä, että ei tällaisia kriisinhallintaan liittyviä ongelmia? Pitääkö olla jonkin muun tyyppisiä ammattilaisia sitten tuoda päiväkoteihin tai alaasteille tai yläkouluihin? Niin, nyt en puhu erityisesti varhaiskasvatuksesta, vaan ylipäätään koulusta. Meidän mielestämme inkluusio, jota hehkutettiin aikanaan, ei ole toiminut hyvin. Se on lisännyt ongelmia, se ei ole oikein hyödyttänyt ketään. Ei erityistukea tarvitsevia lapsia, eikä myöskään sitten niitä lapsia, jotka eivät tarvitse erityistukea. Toisaalta varsinkin pääkaupunkiseudulla oppilasaines muuttuu kaiken aikaa haastavammaksi, muun muassa maahanmuuton myötä. Tarkoitan tällaisia tekijöitä, jotka vaikuttavat siihen, että mikä on se, mikä on se työskentelyrauha, rauha, työskentelyrauha, ilmapiiri kouluissa sekä oppilaiden että opettajien näkökulmasta. Saarikko kommentti tuohon? No, on näin, että inkluusion ajatus on, on lähtökohtaisesti... Avaatko vielä Oikea? tuota termiä? Siis se, että että oppimisvaikeuksista tai erityisen tuen tarpeesta huolimatta pyritään siihen, että lapset ovat yhdessä, saavat oppia yhdessä, ovat samaa ryhmää. Mutta jos sitä ei resurssoida tarpeeksi, jos ei siihen osoiteta riittävästi henkilöstöä, niin on totta, että se on enemmän silloin kaunis tavoite. Ja tähän varhaiskasvatukseen tuore alalle tullut ammattilainen kertoo kokemuksiaan. Kun mä aloitin tässä tehtävässä ja vastaan nyt siitä, mihin Suomessa korkeakoulutetaan väkeä, niin kiinnitin huomiota siihen, että opettajan koulutukseen sekä varhaiskasvatuksen opettajuuden koulutukseen hakijamäärät ovat laskeneet. Ja me teimme selvityksen siitä, mitkä ovat alan vetovoimatekijöitä. Ja siinä havaitsimme, että, että vaikka niin kun, koulutushakijamäärät ovat olleet tietyillä aloilla ja tietyllä puolella Suomea laskussa, ala kuitenkin yhä koetaan vetovoimaisena. Ja jäin miettimään, että vaikka se viime kevät opettajille oli kohtuuton ja todella vaativa Tämän lähiopetuksen siirtymisestä etäopetukseen, se varmasti teki opettajista monen silmissä sankareita, ja se nosti myös alan arvostusta. Ja sitä pidän hyvänä, jotta ala on jatkossakin ammattilaisille houkutteleva. Mutta tuo selvitys osoitti kaksi erityistä asiaa, johon niin kun, alalle mielivät niin kun, kiinnittävät huomiota huolestuneena. Toinen on johtaminen, siis parempi esimiestyö, parempi johtaminen, ammatissa kehittymisen mahdollisuudet ja urapolun mahdollisuudet mitä teen, onko loppuelämä tätä samaa vai onko tarjolla myös muuta. Ja tähän on hyvä kiinnittää huomiota. Hyvä, mennään tästä kysymyksestä ja puhutaan edelleen vähän rahoista ja opettajien tilanteesta tuolla kunnissa. Ja koronahan näkyy, kuten tässäkin on nyt mainittu monen kertaan näissä kuntavaaleissa ja on näkynyt monella tavalla opetustoimessa. Valtio on myöntänyt lukuvuodelle 2020-2021 koronaviruksen aiheuttamien poikkeusolojen vaikutusten tasoittamiseksi esi- ja perusopetukseen vajaat 68 miljoonaa ja varhaiskasvatukseen vajaat 14 miljoonaa. Mutta samaan aikaan lukuisat kunnat ja kaupungit ovat lomauttaneet opettajia. Opetusministeri Saramo, miten tämä yhtälö on mahdollinen? Mihin ne rahat nyt oikein on käytetty? Minusta on erinomaista, että Edeltäjäni ministeri Anderson, Li Anderson, poikkeuksellisesti jakoi tätä rahaa tavalla, niin kuin eri tavalla kuin yleensä. Siinä on kirjattu klausuulit, että rahaa peritään takaisin. Mutta onko Jos, käytetty rahaa väärään paikkaan, no, kun sitten onkin otettu saman on aikaan Tällä hetkellä on selvityksessä, että mitkä ovat ne kunnat, miltä mahdollisesti peritäänkö takaisin ja miten. Ja, tätä jatketaan itse asiassa, kuntia ohjataan. Tämä on vaikea tilanne, kun meillä kuitenkin kunnat päättävät jatkossakin koulutuksesta niin nyt sitten ministeriössä me ei voida päättää jokaisen yksittäisen koulun tai kunnan arjesta. Ja minusta on tärkeää, että me nyt korvamerkitään se raha mahdollisimman vahvasti, että kunnat ei voi leikata. Olin siis pöyristynyt paitsi näistä lomautuksista, mutta esimerkiksi Suomen rikkain kaupunki, Helsinki, joka on saanut meiltä nyt valtavasti lisätukea näiden koronaongelmien ku kuoppien täyttämiseen, niin Helsingissä vasemmistoliitto jäi yksi vastustamaan, ja oli varmaan muitakin puolueita, mutta suuret puolueet jyräsivät Helsingin suuret puolueet läpi, että käytetään nämä valtiolta saadut erityisrahat niihin tarkoituksiin, ja sitten leikattiin opetuksen perusrahoituksesta. Ja, ja tämä, niin kuin tämmöisenä aikana, kun kaikki tietää, että tämä etäopetus, mutta myös lähiopetuksessa on ollut paljon karanteeneja ja muita, on aiheuttanut semmoisia ongelmia. Meillä on opettajat olleet todella kovilla. Meillä on lapset, nuoret, jotka tarvitsevat sitä tukea niin sitten tämmöisessä tilanteessa Suomen kunta leikkaa, niin kyllä, kyllä se ministeriössä on turhauttavaa, että me koitetaan tehdä kaikkemme ja sitten samaan aikaan... Mutta onko mahdollista, että näitä ja, tukia lähdetään, Jussi Saramon mainitsit, että lähdetään ihan konkreettisesti Perimään kunnilta takaisin? Se on, jos... se on mahdollista. Ja nostan myös sen esiin, että eihän nämä ole pelkät nämä koronatuet, vaan kunnat on saanut ää, tuhansia, miljoonia muuta tukea. Eli, eli, kyllä tässä nyt, jos tässä tilanteessa, Orpo, oppositiojohtaja Orpo taisi sanoa eilen, että kunnat on, kuntia on ylikompensoitu, että ne on saanut enemmän rahaa kuin he tarvitsevat. Niin miten tässä tilanteessa kunnat voi leikata koulutuksesta? En voi ymmärtää. Otetaan Maria Orpo keskustelun mukaan. Käytetään esimerkkinä Kouvolaa. Se on yksi kaupunki, joka on saanut reippaasti tällaista opetukseen tarkoitettua koronatukea, mutta samaan aikaan on tunnetuin myös erittäin pahoista reippaista opettajien lomautuksista. Ja Kouvolassa sattuvat olemaan suurimmat puolueet, STP ja kokoomus. Hyväksyttekö Kouvolan toiminnan, Marin ja Orpo? No, tähän on aivan yksiselittäinen vastaus. Hallituksen viesti kunnille on ollut se, että nyt ei pidä lomauttaa. Meidän aivan yksiselittäinen viesti koko tämän koronakriisin ajan on ollut se, että pitää välttää lomautuksia ja pitää välttää irtisanomisia. Ja se on juuri se syy, minkä takia me olemme ohjanneet kunnille poikkeuksellisen poikkeuksellisella tavalla resursseja koronakriisin aikana koska me emme halua nähdä sitä, että opettajia tai kuntien muuta henkilöstöä, niitä henkilöitä, jotka tuottavat ihmisille peruspalveluita ja meidän lapsillemme laadukasta opetusta, varhaiskasvatusta, että näitä ihmisiä lomautetaan tai irtisanotaan. Nyt on väärä hetki tällaiselle politiikalle ja aivan yksiselitteinen viesti on se, että tätä ei voida hyväksyä ja varmasti tullaan hyvin tarkkaan katsomaan myös opetus- ja kulttuuriministeriössä se, että näiltä kunnilta voidaan periä takaisin kohdennettuja rahoja, mikäli sitten lomautuksia on toimeenpantu. Orpo kukaan ei halua lomauttaa yhtään kunnan työntekijää ja opettajaa. Kyse on siitä, että kunnat ja kaupungit ovat hyvin erilaisissa taloudellisissa tilanteissa. Jossain se taloustilanne on niin huono, että ja se, nämä tuet ei ole osunut riittävällä tavalla, että on jouduttu silti menemään lomautuksiin. Mutta mä haluaisin nyt palata myöskin siis tähän kokonaiskuvaan. Eli kyse on, on perusopetuksen rahoituksesta ja se on se, mikä pitää turvata. Ja mä haluan palata vielä valitettavasti siihen viime vaalikaudenkin keskusteluun siitä, miten lähes kaikki, tai kaikki hallituksessa nyt olevat puolueet, tai silloin oppositiossa olleet, lupasivat koulutuksen kunnian palautusta, vihreät lupaa joka käänteessä miljardin lisää koulutukseen. Se, mitä hallitus on nyt tehnyt, kaiken tämän suuren rahaja on keskellä, on käytännössä muutaman sadan miljoonan lisäykset koulutukseen, ja ne on määräaikaisia rahoja, Muun muassa opettajien palkkaukseen ne on määräaikaisia rahoja. Ja ei tämä näytä minusta kunnianpalautukselta. Eli nyt se, mihin, mitä, mihin pitää kiinnittää huomioon, on se, että saadaan pysyviä määrärahalisäyksiä nimenomaan perusopetukseen ja siihen, että kouluihin saadaan riittävästi opettajia. Perusopetukseen maailman parhaita korkeakoulutettuja opettajia, jotta he voivat tehdä työnsä hyvin. Ja Minusta hallituksen linja on tässä väärä, samoin kuin tämä oppivelvollisuuden kasvattaminen. Siinäkin. rahaa raha menee väärään kohteeseen, ei siihen perusopetukseen. Kysytään vielä ihan tuohon edelliseen ja sitten vielä palataan tuohon Orpon nostamaan asiaan näistä määrärahoista. Onko teistä joku, jolla riittää ymmärrystä siihen, että vaikka tällaisia opetukseen kohdistettuja koronatukia on tullut, niin sitten on kuitenkin jouduttu menemään lomautuksiin? Kuka ymmärtää sitten taas niitä kuntapäättäjiä, joissa on päädytty siihen, että opettajia ja varhaiskasvatuksen henkilökuntaa on? Lomautettu. Ei, mutta saako tähän nyt pakko kysyä tuolta Petteri Orpolta, koska me ollaan... Eli siihen osa... ei liitä ymmärrystä, eli Saarikko kommentoi tätä hallituksen, että nämä tuet ovat määräaikaisia, eikä sitä rahaa ole riittävästi. Ei ole tapahtumassa koulutuksen koulutuksen korkeakoulutuksen koulutuksen osalta olemme tehneet pysyviä lisäyksiä korkeakoulutuksen perusrahoitukseen. Ja mitä, ja sama koskee muita koulutusasteita. Ja minusta tästä on pakko nyt kysyä tarkentava kysymys Petteri Orpolta. Nyt me ollaan täällä puhumassa peruspalveluista, opettajien hyvinvoinnista, kouluista. Toisessa paneelissa kaksi päivää sitten sanoit, että hallitus tuhlailee rahaa kunnille, että annamme turhaan ylimääräisiä rahoja. Niin miten nyt sitten tänään se ei olekaan ongelma? Et mä toivon, että pysytään sitten linjassa illasta toiseen Oikein ja mielellään. keskustelusta toiseen. Koska tosiasia on se, että ilman näitä hallituksen lisätukia kunnille tässä vaikeassa ja poikkeuksellisessa koronatilanteessa me olisimme nähneet paljon enemmän opettajien ja niin kuin pääministeri sanoi, myös muiden kuntien arjen ammattilaisten lomautuksia. Ja te olette toistuvasti sanonut, että annatte liikaa rahaa. Kiitos. Kiitos. Eli kyse... orpolen nopea kommentti, sitten on... Ohisalo ja Essa ja siinä Kyse on siitä, Merisua, että kun kuntataloutta kokonaisuutena, niin kuntataloushan on 600-700 miljoonaa tällä hetkellä plussalla, vaikka lähtötilanne oli aivan kaamea. Mutta siitä huolimatta tosi moni kunta on huonossa tilanteessa. Eli se suuri tuki, niin se on kohdentunut väärin. Meillä on, siis se ei ole kohdentunut oikein, jos, miten jotkut se on kohdentunut kun, jos jotkut kunnat ovat siinä tilanteessa, että ne joutuvat näidenkin suurten kokonaistukimääriä keskellä leikkaamaan. Ja nyt pitää katsoa myöskin tulevaisuuteen, että kun se kuntien talouden perusta on heikko, niin miten sitten, kun tämä tuki ei ole enää mahdollista, nämä ylimääräiset tuet. Mitä tehdään, kun ne määräaikaiset rahoitukset, joita hallitus on antanut, ne loppuu? Millä te ajattelee, että sen jälkeen pystytään huolehtimaan koulutuksesta? Ja kun lisäkuluja tulee muun mm. muassa oppivelvollisuusien pidentämisestä, jota ei ole kompensoitu, mä olen huolissani enemmänkin vielä tulevista vuosista kuin juuri ehkä tästä vuodesta. Edessä on todella huonon näköinen näkymä, ja se, joka siitä kärsii, on perusopetus ja oppilaat. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro oli Oliko myöntänyt Henrikssonille? Ulle. Kyllä. Joo, ei on... saa. Kanssa... hallitus saa vastata. Hyvä. Tuota, me yhden. ollaan Jalliksen kanssa odotettu näitä puheenvuoroja ja kohta me puhutaan tässä yhtä paljon kuin kaikki. Lähden siitä nyt, että ensinnäkin tämä Laura, joka kysyi tästä varhaiskasvatuksesta, erinomainen kysymys. Ei palata siihen, Ei mutta siihen ei saanut myöskään vastata. Siihen on tehtävä jotain ja siinä on ongelmat vähän erilaiset. Pääkaupunkiseudulla on varsin iso ongelma myös ruotsinkielisellä puolella ja siihen pitää tarttua. Ja siinä on kuntapäättäjillä kyllä tosi paikka edessä ja myös Helsingin päättäjillä ja koko tämän Uudenmaan päättäjät ovat siinä Kokoomuksen Kyllä, ongelmat, no se oli väärin sammutettu. Siihen. Nyt ollaan niin kuin maksettu väärää rahaa väärille kunnille. Mutta mun mielestä hallitus on yrittänyt kyllä tehdä parhaansa. Me ollaan maksettu näitä tukia, jotta tämän korona-ajan ylitse päästään hyvällä, äh, hyvällä mielellä ja jotta opettajat jaksavat koulussa ja jotta kuntien ei tarvitsisi lomauttaa opettajia. Se on aina, aina Hankala ja se on usein väärä päätös. Ja nyt se, että kokoomus tarttuu siihen, että tulevaisuudet rahat eivät tule riittämään, se on meidän yhteinen huoli. Sen takia meidän tarvitsee niitä työllisyystoimenpiteitä, meidän pitää nostaa tuottavuutta ja niin edelleen. Mutta joka tapauksessa Suomen etu on aina se, että panostetaan koulutukseen. Ja mä en oikein ymmärrä tätä väärin samutettu problematiikkaa tässä, että ollaan maksettu Yhtenä päivänä liian paljon rahaa, toisena päivänä liian vähän rahaa. Mikä on nyt sitten se oikea määrä? Ja sitten... Essa ja Harkimo, esitoitaan ja vielä hallitus pääsee myös kommentoimaan. Niin, me puhutaan nyt tässä näistä koronalomautuksista, mutta nyt taitaa useimmilta unohtua se, että opetusala on niitä harvoja aloja, joilla ihan säännöllisesti kunnissa tehdään lomautuksia. Ja myöskin niin, että ne ihmiset, joilla ei ole vakinaista virkaa, niin heidät palkataan esimerkiksi syys elokuusta sinne, sinne toukokuun loppuun saakka. Eli valtava määrä joka tapauksessa tapahtuu koulutuksessa näitä lomautuksia, ja tämä on väärin, ja tästä pitää päästä eroon. Ja täytyy muistaa, että kuntatalous on erittäin huonossa jamassa suurimmassa osassa Suomen kuntia. Oikeastaan Helsinki taitaa olla niitä harvoja, jotka tekevät plusmerkkistä plusmerkistä tulosta. Ja tämä tilanne ei ole väistynyt mihinkään, vaikka nyt hetkellisesti onkin nämä koronatuet tulleet. Ja siinä mielessä niin kuin puhutaan totta kai talouden suuresta kuvasta ja siitä, että millä tavalla meillä niin kuin, ylipäätänsä meidän kansantalous pärjää, millä tavalla me pystytään pitämään hyvinvointipalvelut kunnossa, joista koulutus on ihan kaikkein keskeisimpiä ja tärkeimpiä. Sen verran tälle Lauralle haluan vastata, että on äärimmäisen tärkeää, että esimerkiksi näissä mitoituksissa siellä varhaiskasvatuksissa, että niissä ei kikkailla. Eli se täytyy muistaa, että ne, ne on ryhmäkohtaisia, ei päiväkotikohtaisia. Ja pitää huolta siitä, että siellä on riittävä sijaispuoli, kunnalla käytettävissään, jotta ei tule jatkuvasti ylikuormitusta näissä opetusryhmissä. Ja myöskin muistettava se, että ne tilat pitää pitää terveenä ja hyväkuntoisina. Ne on niitä tekijöitä, jotka tuo laatua siihen varhaiskasvatuksen opetukseen ja varmasti lisää sitä alan houkuttelevuutta. Ja sitten vielä muistutan, muistutan kuntalisistä, että kuntalisien kautta on mahdollisuus myöskin palkkaukseen vaikuttaa. Ja tuli paljon asiaa, eli Harkimo sitten Ohisalo on odottanut jonkun verran kommenttia ja Saramo saa sitten myös vastata kokoomuksen syytöksiin. Täällä on viisasta porukkaa istuu täällä, kun meillä on 300 kuntaa Suomessa, niin Tiedetään kaikkien niiden rahatilanne ja esimerkiksi Mikkeli tekee 20 miljoonaa tai 10 miljoonaa tappioita ensi vuonna, mutta ei saisi lomauttaa ketään. Ja ei, ei se viisaus istu tässä pöydässä. Ei me voida täältä mennä käskeen kaikki kuntiin, että nyt te ette lomauta. Tämä on vähän kuin pääministerikin puhuu siitä, että, että yrityksetkään ei saisi lomauttaa, kun on korona-aika. Ei me voida sellaista viisautta täältä löytää. Mut nyt en nyt ole mä ikinä, ikinä mä sanonut saan kyllä, vastata, että korona-aikana ei voisi minä, lomauttaa yrityksiä. Me olemme helpottaneet vastata. lomautuksia sen takia, että ei irtisanottaisi. Ei nyt pidä puhua ihan mitä sattuu. Saanko puhua loppuun? Ja sitten loppuu ja sitten ohisalo. Ja niin tähän alkuperäiseen kysymykseen. Mä tapasin viime viikolla varhaiskasvatuksen opettaja, joka teki kolmes eri koulussa töitä ja hänen käsiin jäävä raha oli 1700 euroa kuukaudessa ja hän elää Helsingissä. Ei hän sillä rahalla pysty elämään ja elättämään perhettä, jos on yksinhuoltaja vielä. Ja sitten toiseksi hän kertoi työtehtävistä, niin niissä työtehtävissä on niin paljon semmoista ylimääräistä kaavakkeiden täyttöä ja opettajakokouksia, että siihen itse työhön ei riitä aika, eli suunnitteluun ja opettamiseen, niin kyllä meillä tuo ruohonjuuritasollakin on vielä paljon tekemistä. Ja sitten Ohisalo, ja palataan vielä tähän hallituksen koulutuslinjan ja kokoomuksen syyteksi. Ohisalo, Sarama. Ja kuten Jallis tässä hyvin kuvaa, tältä ne tehdyt koulutusleikkaukset valitettavasti siellä kentällä ovat näyttäneet, kunnes tämä hallitus on tehnyt sen koulutuksen kunnianpalautuksen tekemistä riittää, mutta olemme jo nyt saaneet pysyviä menopanostuksia jokaiselle asteelle koulutuksessa. Eli Orpon väite siitä, että nämä olisivat vain väliaikaisia, ei pidä paikkaansa. Ja toinen korjaus, että toki se, tässä edellä sanottiin, että jos kunnan tilanne on vaikea, niin silloin ehkä koulutuksesta joudutaan leikkaamaan, sanoo kokoomus. No Helsingin tilanne on ehkä ainoita, niin kuin tässä on todettu, hyviä tilanteita. Kokoomuslainen pormestari toi meille leikkauslistan koulutukseen, johon vihreät sai neuvoteltua yli 20 miljoonaa euroa lisää. Tänä vuonna koulutukseen panostetaan yhteensä enemmän ja oppilaskohtaisesti enemmän kuin koskaan aikaisemmin Helsingin historiassa. Ja vihreät on ollut varmistamassa tätä. Toivon, että tästä ei väännetä muita tulkintoja. Ja on toki Harmillista se, että on tiettyjä kuntia, joissa niitä nimenomaan niitä leikkauksia on kohdistettu sinne koulutukseen, kun me tiedetään, että koulutuksessa on se kaiken kasvun siemen, että meillä on tulevaisuudessakin yrityksiin niitä osaavia ihmisiä. Kyllä me edellisistä kriiseistä tiedetään, että osa ihmisistä on jätetty täysin ulkopuolelle ilman tukea, ilman kunnon koulutusta, ilman mahdollisuutta työhön, niin koulutus Kiitos. jos mikä nostaa meidät vielä, vielä yksi kriisistä. kommentti tähän teemaan, sitten tulee yksi vielä yleisökysymys ja OAJin vaalikoneesta on reilua kuitenkin tunnustaa faktat. Eli pakko tarttua, Helsingissä leikattiin perusrahoituksesta lopultakin neuvotteluiden jälkeen, kun oltiin, oltiin saatu erityistukea. Se on fakta. Yhteensä fakta on koulutukseen panostetaan enemmän kuin todella aikaisemmin pahelta, Mulla meni todella ihon alle tämä kysymys, johon halusin vastata ensin, liittyy siihen, mitä Orpo sanoi, että on annettu tilapäisiä rahoja. Meillä esimerkiksi nyt varhaiskasvatuksesta, josta tämä kysymys oli, josta me ensin saatiin vastata, niin varhaiskasvatuksen ryhmäkokoja laskettiin, maksettiin pysyvästi koko se kustannus kunnille. Palautettiin oikeus kaikille lapsille, juuri niille, jotka eniten sitä varhaiskasvatusta tarvitsee. Pysyvästi rahoitus palautettu. Ei ole totta, että nämä rahat on vaan nyt niinku pätkärahoituksia. Ja sen takia se meni niin ihon alle, kun tähän alkuperäiseen kysymykseen. Meillä pääkaupunkiseudulla se tilanne on varmaan vaikein. Meillä pääkaupunkiseudulla kunnat olivat tehneet kartellin. Ja sitä perusteltiin niin, että ei meidän tarvitse maksaa lastentarhaopettajille enempää palkkaa. Koska jos me ruvetaan kilpailemaan palkoilla, niin sitten naapurikin nostaa ja lopulta kaikki häviää. Mutta itse asiassa silloinhan ne lastentarhan opettajat voittaisivat ja siitä alasta tulisi huomattavasti houkuttelevampi, jolloin me saataisiin lisää myös niitä opettajapalvelua parannettua. Ja onneksi me onnistuttiin tämä kartelli, tämä kartelli josta edes pääkaupunkiseudun me poliittiset päättäjät emme tienneet. Se paljastui vähän niin kuin puolivahingossa. Niin tässä on vain hyvä esimerkki, mitä kunnat voi tehdä. Kyllä se on kuntien vastuulla. Toki me ollaan otettu nyt vastuuta siitä, että koulutusmääriä kasvatetaan, mutta koulutusmäärien kasvattaminen ei auta, jos siitä työstä ei tehdä niin inhimillistä, että sitä halutaan tehdä. Ja alalla halutaan pysyä myöskin. Hyvä. Mennään vielä eteenpäin. Kaikki pääsevät kyllä varmasti ääneen. Eli Helja, otetaan kysymys OAJin vaalikoneesta. Joo, ensin vielä muutama kommentti tähän, että aina puhutaan täällä leikkauksista. Joka vuosi olemme huomanneet, mutta katsotaan myös tulevaisuuteen. Eli tänäkin keväänä niin hallituksella on mahdollisuus koulutuspoliittisessa selonteossa ja kehysriihessä tehdä sellaisia pitkään luotaavia ratkaisuja ja kuntavaaleissa tietenkin sitten kuntapäättäjien. Mutta täällä hyviä kommentteja koko ajan keskustelu käy, sen haluan nostaa täällä myös, puhutaan koko ajan opettajista, mutta haluttiin myös muistuttaa, että esihenkilöt, rehtorit, päiväkodin johtajat ja muut ovat olleet varsin kovilla tässä korona-arjessa, että sen terveisinä täältä. Mutta OAJilla on tosiaan oma vaalikone ja se on avattu nyt jo ehdokkaille. Se avataan kaikille kansalaisille maaliskuussa. Siellä oli jo monta sataa vastausta tullut eri puolueista ja toivomme, että myös kaikki te kuntavaaliehdokkaina käytte vastaamaan siihen meidän kuntavaalikoneeseen. Mutta siellä oli eräs kysymys, joka kovasti jakoi niin puolueita kuin puolueiden sisällä. Ja nyt kysynkin tämän kysymyksen teiltä, eli Tulisiko yli kolme vuotiaat ohjata ensisijaisesti päiväkotien varhaiskasvatukseen? Kyllä vai ei? Ottakaa Otetaan lapu sen laput esiin. nyt sieltä. Eli tulisiko yli kolme vuotiaat ohjata ensisijaisesti päiväkotien varhaiskasvatukseen? Mikä on Kyllä se vai toinen ei? vaihtoehto? Kyllä vai ei. Täällä kysyttiin että mikä on siis mikä on tulisiko... toinen vaihtoehto? Kotona niin se on sitten Näinkö? teille joku muu vaihtoehto, kun tässä kysytään sitä ensisijaisuutta. Eli kyllä, jos ensisijaisuus... Yli kolmevuotiaista on kysymys ja ensisijaisesti päiväkotien varhaiskasvatukseen. Joo, hyvä. Eli otetaan, otetaan. ei-sanojat, eli Saarikko hallaho. No mulle tämä kysymys viesti ennen kaikkea siitä, että, kun, että, että pitää olla perheillä valinnanvapautta. Et mä oon viime päivinä vastannut kysymyksiin, että pitäisikö kotihoidon tukea rajata, pitääkö yksityisiä päiväkoteja rajata. Mun mielestä on hienoa, jos meidän kunnat pystyy säilyttämään perheille erilaisia vaihtoehtoja ryhmiksiä, jopa perhepäivähoitoa laadukkaalla tavalla, päiväkoteja hyvin erityyppisiä erilaisilla painotuksilla erilaisilla ryhmillä. Et mä oon kyllä aina edistänyt semmoista ajattelua, joka tuo ihmisille enemmän itselleen mahdollisuuden valita, kunhan kuntapäättäjät pitää laadusta huolta. halla lyhyesti. Niin, kysymys oli epäselvä ja on vähän erikoista, että kysymälläkään ei saa selvyyttä siihen, mikä on se vaihtoehto tälle, että pitääkö lapset laittaa ennen, oli ennen kaikkea päiväkoteihin varhaiskasvatukseen. Meidän mielestämme on tärkeää, että mahdollisuus kotihoitoon säilyy. Se huomioi paremmin, paremmin perheiden erilaiset olosuhteet. Tässä ilmeisesti perusteluna on jälleen se, että, että vanhempi, joka on kotona hoitamassa lapsia, on pois työmarkkinoiden käytöstä, mutta Aivan yhtä hyvin voidaan, voidaan sanoa, että jos kaikki lapset pannaan kotihoidosta päiväkoteihin, tarvitaan lisää henkilökuntaa, joka on pois muiden työmarkkinoiden Kotihoidon käytöstä. On kolme. Mari. Itse kyllä näen hyvin vahvasti, ja sosiaalidemokraatit näkevät varhaiskasvatuksen osana meidän lasten ja nuorten koulutuspolkua, ja, ja sen takia pidämme erittäin tärkeänä sitä, että varhaiskasvatus on laadukasta, kaikilla on siihen mahdollisuus osallistua, ja, ja pidän kyllä selvänä sitä, että, että Pitäisi ensisijaisesti pyrkiä varmistamaan ihan jokaisen nuoren hyvä koulupolku sille, että on mahdollisuus osallistua sinne varhaiskasvatuksen piiriin. Mutta näihin äskeisiin puheenvuoroihin täällä tuli niin sakeita väitteitä, että ne on pakko oikoa. Ensinnäkin edustaja Harkimo täällä esitti, että hallitus olisi tai, tai me olisimme halunneet kieltää yrityksiä lomauttamasta. Päinvastoin. Alku keväästä tai keväällä, kun korona iski päälle, me nimenomaisesti toimme lainsäädäntöllä helpotettiin lomautuksia niin, että voitaisiin välttää irtisanomisia. Että ei täällä nyt ihan mitä tahansa pitäisi voida puhua. Mutta mitä tulee sitten julkiseen puoleen? niin hallitus on tukenut kuntia. Hallitus on tukenut kuntia sen vuoksi, että kunnissa julkisella puolella pidettäisiin huolta peruspalveluista, pidettäisiin huolta koulutuksesta, ei irtisanoistaisi, mutta ei myöskään lomautettaisi. Mutta yritysten lomautuksia on helpotettu sen vuoksi, että voitaisiin välttää irtisanomisia. Ja vielä Essa ja tähän varhaiskasvatuskysymykseen. Niin, on äärimmäisen tärkeää, että vanhemmilla on oikeus valita se lastensa hoitomuoto ja me puolustamme esimerkiksi alle kolmevuotiaiden kohdalla ihan tätä nykyistä kotihoidon tukea ja myöskin niitä kuntallisia joka puolella Suomea. Mutta sitten kun tullaan yli kolmevuotiaiden tilanteeseen, niin olemme muun mm. muassa vasta vastajulkaistussa koulutuspoliittisessa ohjelmassa nostaneet esille sen, että tämä esikoulu voisi olla vapaaehtoisena, maksuttomana, kaksivuotisena kokeiluna, jota onkin monissa kunnissa lähdetty viemään eteenpäin, niin Kyllä, kannatamme esimerkiksi sitä ja katsomme, että on tärkeää, että kaikilla lapsilla on mahdollisuus saada tasaveroiset valmiudet sitten kun lähdetään koulutielle. Henriksson. Joo, kun verrataan Suomea muihin pohjoismaihin, niin tilastoista näkyy myös se, että Suomessa varhaiskasvatuksessa on vähemmän lapsia kuin esimerkiksi Ruotsissa. Ja juuri sen takia niin hallitushan on panostanut nyt siihen. Ollaan palautettu subjektiivinen päivähoito-oikeus erittäin tärkeä asia. Ja Kyllä minäkin näen sen niin ja RKP näkee sen niin, että jokaisella lapsella on oikeus laadukkaaseen varhaiskasvatukseen. Ja toisaalta toki perheellä pitää olla valinnan mahdollisuuksia, mutta kyllä me halutaan panostaa siihen laadukkaaseen varhaiskasvatukseen ja siihen, että joka kunnassa on sitten paikkoja näille yli kolme vuotiaille ja tietenkin myös nuorimmille lapsille, pienimmille lapsille. Mutta tämä on äärimmäisen tärkeä asia. Sitten se, mitä Esaja nosti esille tässä erittäin hyvin, niin hallitushan on lähtenyt nyt siihen, että tehdään näitä kokeiluja, yritetään katsoa nyt miten, miten tämmöinen kaksivuotinen esikoulu toimisi, ja monessa kunnassa ollaan lähdetty tähän nyt liikkeelle, se on erittäin hyvä asia ja hyvä kokeilu. Hyvä, mennään nyt tähän oppivelvollisuuden no, laajentamiseen, no, sehän no, tapahtuu no, ensi syksynä, vastaan. ja kunnissa valmistaudutaan joka tapauksessa kuumeisesti tähän maksuttomaan opetukseen, eli mistä hankitaan, esimerkiksi läppärit, tai ammattikoululaisten kalliit kokkiveitset. Mitä vastaa hallitus, kun kunnista sanotaan, että valtion lupaamat rahat eivät riitä näihin hankintoihin? Marin. Kyllä me tulemme huolehtimaan siitä, että kun oppivelvollisuus laajenee, joka on todella tärkeä asia, se on meidän suurin tulevaisuusuudistuksemme. Meidän pitää varmistaa, että jokainen lapsi ja nuori saa vähintään sen toisen asteen koulutuksen, koska se on ainoa taas sille, että voi tulevaisuudessa työllistyä. Tämä on todella tärkeä tulevaisuusuudistus ja olen iloinen siitä, että OAI on tätä lämpimästi tukenut. Ja samalla me tulemme tietenkin huolehtimaan siitä, että kunnille nämä resurssit turvataan, eli että kunnat eivät ajaudu pulaan sen takia, että oppivelvollisuutta laajennetaan. Mutta on myös tärkeää huomioida se, että tämä on tärkeä tasa-arvoteko. Meidän nuorillemme. Aika monissa perheissä joudutaan tällä hetkellä kamppailemaan sen kanssa, kun ei ole varaa maksaa kurssikirjoja, ei ole varaa, varaa maksaa niitä materiaaleja, jota opiskeluun tarvitaan. Todella monissa perheissä ja todella monet nuoret tuskailevat tämän tilanteen kanssa. Ja tämä on hirveän tärkeä tasa-arvoteko, että nyt vihdoin viimein toisen asteen koulutus muuttuu maksuttomaksi. Eli voidaanko siellä kouluissa, jotka nyt näitä hankintoja kilpailuttavat, kodeissa voidaan luottaa, kuntapäättäjät voivat luottaa, eli tavallaan myös nämä materiaalit. Kaikki tähän oppivelvollisuuden laajentamiseen liittyvät asiat, niin valtio korvaa ne siis täysimääräisesti, näinkö on? Ilman muuta me lähdemme siitä, että kun me tuomme lainsäädäntöä, niin samalla me korvaamme näitä kustannuksia. Orpo, uskotko? Siis kunnista kaikkialta tulee se viesti, että näitä ei ole riittävästi kompensoituja, tämä on myöskin kuntaliiton laskelma, se tarkoittaa sitä, että sitten leikataan muualta, mutta tähän oppivelvollisuusikään sen nostoon, niin se liittyy myös tähän varhaiskasvatukseen itse asiassa, josta äsken puhuttiin, johon en saanut vastata, mutta ei sillä väliä vastata nyt. Eli tota, saa hoitaa lasta kotona kolmenvuotiaaksi muutenkin, mutta sen jälkeen meidän mielestämme pitäisi saada niin moni pieni lapsi, niin tyttö kuin poika sinne varhaiskasvatukseen, jota annetaan päiväkodeissa. Kysymys oli aivan selvä. Ja siellä on ne korkeakoulutetut varhaiskasvatuksen opettajat. Ja kun me saadaan ne lapset pienestä pitäen varhaiskasvatuksen piiriin, herra opetusministeri, niin he saa parhaat mahdolliset valmiudet sille jatko-opinnoille ja he pärjää koulussa siellä perusopetuksessa ja he saa riittävät taidot, lukutaidon, kirjoitustaidon ja he pärjää toisella asteella ja valmistuu siellä. Eli me ei tarvittaisi tällaista pakkoa ja lakia olla vielä siellä, vaan autetaan varhaiskasvatuksesta koko matka ja tuetaan jokaista lasta pääsemään siitä koska nyt tämä johtaa siihen, että kunnat joutuu leikkaamaan jo tulevana vuotena ja miettimään, että millä ne tietokoneet hankitaan, mistä kirjat. Ja, ja tota, minusta tämä oli väärä päätös, mutta nyt täytyy miettiä, miten sen kanssa pärjätään. No niin, se päätös on tehty ja ja puhutaan nyt vielä sitä käytännön toteutuksesta. Eli kun tuossa viitattiin kuntaliitonkin laskelmaan, ja on puhuttu, että tämä aikataulu on kuntien kannalta kuntapäättäjillekin hyvin tiukka. Mutta jos sitten kunnissa koetaan, että rahaa ei tule riittävästi niiden kustannusten mukaan, niin onko tässä nyt vaara, että sitten sitä opetuksesta tai muusta lähdetään leikkaamaan? Tuossa ja nyt nyökyttelee, niin, niin vasta Juuri, juuri opetusta, näin on, se on se vaarana, se eli 90-luvun tapaan niin ruvetaan sitten ja puolittamaan, koska tässä on se vaara, että nämä rahat menevät niihin koulumatkoihin, ne menevät läppäreihin. Meillä valtiovarainvaliokunnassa katsottiin sitä, että paljonko tuota rahaa on per oppilas nyt ensi syksynä. 200 euroa. 200 euroa. Sillä kun ostetaan läppärit ja lukiokirjat, sillä kun ostetaan kampauspäät ja, ja, kokkiveitset. Eli on aivan selvää, että tällä on, tämä on raskaasti alirahoitettu tämä uudistus ja tällä tavalla sysätään kunnille tämä oppivelvollisuus iän kategorinen pakollinen nostaminen. Ja tämä on kyllä hallitukselta vastuutonta politiikkaa. Meidän olisi pitänyt esimerkiksi tätä oppimateriaalin lisää lähteä laajentamaan siten, että pidetään huoli, että kenelläkään ei jää se toinen aste suorittamatta sen tähden, että vanhempien varallisuus ei anna siihen myöden. Ja myöskin sitten niin, että olisimme pitäneet huolta siitä, että näitä koulutusvalmiuksia sinne toiselle asteelle siirtyessä, niin niihin panostettaisiin, että meillä on niitä nuoria, jotka pysyvät siellä toisella asteella. Kyllähän tälläkin hetkellä lapset ja nuoret hakevat toiselle asteelle, mutta he eivät pysy siellä, koska valmiudet eivät ole riittävät. Ja tähän hallituksen tämä uudistus, niin ei kiinnitä riittävästi huomiota. Saramo, kovaa kritiikkiä tulee ja, ja kuntakentän viestiä nyt sitten oppositiopuolueelta. Ensiksi pyydän anteeksi ministeri, ja, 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 ministeri Orpon, kun puheenjohtaja Orpon kanssa katsottiin tuonne taululle, kun siellä lukee, että ministeri oli puhunut tuota lasten tarhanopettajista varhaiskasvatuksen opettajista tässä, kun innostuu muutama asia menee ihan alle, niin sitä rupeaa puhumaan läpi ja päähänsä. Ja tämä on nimenomaan semmoinen aihe, jonka kyllä koen hyvin vahvasti, että minusta on todella vastuutonta, että oppositiopuolueet tällä hetkellä lietsovat kuntia koulutusleikkauksiin vedoten siihen, että oppivelvollisuuden sen. pidentäminen johtaisi leikkauksiin. Orpo juuri tässä vähän aikaa sitten sanoi, kuinka kunnat ovat saaneet liikaa rahaa. Ja nyt kun ajatellaan siis, ää, mulla ei, ei ole, ole sellaista, meidän ministeriön virkamiehet ovat laskeneet 10 miljoonaa pienemmän summan kuin kuntaliiton, joka loppaa kunnille mahdollisimman paljon rahaa summan. Eli 10 miljoonaa on se ero. Tätä voidaan verrata vaikka oikeistohallituksen ammisreformiin, jossa ero oli 200 miljoonaa. No nyt se on 10 miljoonaa. Hallitus on sitoutunut palaamaan tähän asiaan, niin kuin pääministerikin taisi jo sanoa. Ää, jos se maksaa enemmän, niin kunnille lisätään rahoitusta, jotta tästä kunnat eivät, kuka, yksikään kuntapäättäjä ei voi mennä hallituksen seläntään ja leikata tähän vedoten. Koska tämä tullaan sataprosenttisesti maksamaan. Ja ää, kuten... Ää, Sanottu moneen kertaan, niin ekonomistien mukaan tämä myös maksaa itsensä takaisin, myös kunnille kasvavina verotuloina. Hyvä, eli tuossa nyt on kahdelta, kahdelta suultakin on tullut sekä pääministeriltä että opetusministeriltä lupaus siihen, että kyllä tämä oppivelvollisuuden pidentäminen ja materiaalit ja kaikki siihen liittyvä käytön asiat, kyllä rahaa riittää. Mutta mennäänpä eteenpäin, meillä on vielä muutama erittäinkin tiukka teema odottamassa. Kiitos Eeva, ja täällä tosiaan niin kuin näette, niin keskustelu käy kuumana ja oppivelvollisuus on se, joka näköjään eniten täällä keskustelua aiheuttaa. Mutta katsotaanpa, meillä on Minna Palovuori, joka on Kangasalalta valmistellut meille kysymyksen. Ja, Kangasalta. nyt voitaisiin. Se pirkanmaalaisen pakko korjata. Hyvä, on, hän on pirkanmaalainen, aivan loistava opettaja. Hän on tehnyt teille kysymyksen. Kuunnellaan Minnan kysymys. Moikka, Mä tulin esittämään teille kysymyksen koskien perusopetuksen järjestämistä tulevaisuudessa täällä koko Suomessa. Koska musta tuntuu, että tämä aihe, mihin ei ole kiinnitetty ihan tarpeeksi huomiota. Meillä on aika kahtia jakautunut tilanne kunnissa. Osa on tosi pieniä ja ihmisiä ei oikein mennä riittää. Ja sitä taas on isoja kaupunkeja, joissa väkimäärä jatkuvasti kasvaa. Ja kunnat joutuu joka tapauksessa aikamoiseen mietinnän eteen, kun pohditaan kaikkia kuntalaisille tarjottavia peruspalveluja, kuten perusopetusta. Samaan aikaan kunnissa rahat on loppu ja leikkauslistat on pitkiä ja valitettavasti musta tuntuu, että koulutukseen kohdistuvat leikkaukset niin on ollut aika lailla hätä, hätäratkaisuja ja niissä ei ole paljonkaan mietitty pedagogiikkaa tai opetuksen laatua tai edes niiden lasten parasta. Siksi mä kysynkin teiltä, Miten teidän mielestänne perusopetusta tulisi järjestää eri puolilla Suomea tulevaisuudessa? Se oli erinomainen kysymys Minnalta ja nyt olen hiukan tällainen keskusteluteurastaja tässä. Eli tämä teema on niin kiinnostava, että, että vähän pohjustan sitä. Eli toivotaan, että tässä seuraavassa pätkässä Minna saa kysymyksensä vastauksen. Eli koulujen lakkauttamistahti on ollut siis reipasta ja viimeisen 20 vuoden aikana on lakkautettu noin 1700 peruskoulua ja opetushallituksen selvityksen mukaan seuraavan 20 vuoden aikana vähintään 500 koulua on lakkauttamisen alla. Ja tämähän on nyt sitten kaikkien tulevien kuntapäättäjien edessä. Ja otetaan paljon lappuäänestys. Ottakaa laput sinne valmiiksi. Ja kysymys kuuluu ikäluokkien pienentymisen vuoksi. Kouluverkon säilyminen edellyttää nykyistä suurempia kuntia. Kyllä, ei. kuntia kyllä. No, en jotenkin ylläty, että täällä on tämä... Aika minä... selvä jakauma. Aika selvä jakauma. Tämä, tämä, sektori on punaisilla ja Annika Saarikon vastaus nyt ei kauheasti yllätä. Mutta käytänkö sen silti? Yritän yllättää, nimittäin mulla on tähän ihan konkreettinen ehdotus. Ongelma on juuri niin kuin tässä Pirkanmaalta kuvattiin. Ja jos tämä meno jatkuu, niin kuntapäättäjän tehtävä ei ole hirveän inspiroiva. Se on silloin koulujen lakkauttamisen tehtävä. Siksi keskusta esittää, että otetaanpa nyt tosissaan se hallitusohjelmaan tehty kirjaus pienten lasten, siis koulupolun alkupään varhaisten kouluvuosien järkevämmästä järjestämisestä. Meillä on siihen varattuna myös rahaa ja mä haluan, että me toteutetaan siitä järeä kokeilu. Se tarkoittaa siis sitä, että nykyinen esiopetus, joka on tuotu tiiviimmäksi osaksi koulupolkua nähdään merkittävänä osana ja mun oma eskarilainen, mä näen hänestä joka päivä, miten ne kouluvalmiudet kehittyy. Se ja ykkös-kakkosluokka nivotaan tiiviimmäksi paketiksi yhteen. Meidän pitää ratkaista tiettyjä kelpoisuuskysymyksiä, mutta ensisijaisesti niin mun viesti on se, että pienten lasten koulu pitää pystyä tarjoamaan mahdollisimman lähellä että ne koulumatkat ei muodostu kohtuuttomiksi siinäkin osassa Suomea, ja niitä kuntia on muuten jatkossa paljon, jossa pieniä lapsia on vähän. Vaikka syntyvyys ja sen lasku on nyt pysähtynyt, tilanne on joka tapauksessa seuraavina vuosina merkittävästi muutoksessa. Eli mun esitys on se, että tehdään tällainen pienten lasten koulumalli niin, että voidaan turvata ainakin sinne kolmosluokkaan asti opinnot lähellä, ja tehdään tästä varhaisista vuosista koulupolun alusta tiiviimpi paketti. Maria Ohisalo-Vihreät vaikuttavat hyvin paljon kuntapolitiikassa isoimmissa kaupungissa. Riittääkö tuo Saarikon ehdotus siihen vai näetkö, että joka tapauksessa, jotta kun ikäluokat pienenevät, niin myös kuntayksiköiden pitäisi olla suurempia? No, haluan sanoa, että Saarikon Annikan esitys on, olen ihan samaa mieltä siitä. Me vihreät kannatetaan myös sitä, että kaikista pienimmät lapset saisivat siellä varhaiskasvatusmahdollisuuden, koulumahdollisuuden aivan siellä arjessa lähellä. Ja näitä kannattaa nivoa yhteen. Musta on tosi hyvä tavoite, joka meidän kannattaa hallituksena ottaa hyvin haltuun ja, ja viedä sitä eteenpäin. Yksi toinen konkreettinen kysymys on myös se, jota me ratkotaan paraikaa koulutuspoliittisen selonteon työstössä. Eli kun ikäluokat pienenevät ja sitä rahaa sitten koulutuksen puolelta paikoin ehkä sitten jää myös käyttämättä verrattuna aikaisempiin vuosiin, niin tämä raha pitäisi käyttää sen koulutuksen laadun parantamiseen, että sitä ei vain oteta täysin siltä sektorilta pois. Ja tällä me voitaisiin myös varmistaa sitä, että ne kaikista vaikeimmassa asemassa olevat lapset erityisesti pääsisi vaikkapa sinne varhaiskasvatuksen piiriin. Koulutushan on todella suuri tasa kysymys, yhdenvertaisuuskysymys monella tavalla. Ohisalo, voidaanko tällainen kuntamäärä ikääntyvien ikäluokkien, kun me tiedämme tämän syntyvyystilanne, voidaanko tällainen kuntaverkosto näin paljon kouluja ja näin paljon kuntia, voidaanko se pitää seuraavia vuosien aikana, jos puhutaan vaikka 10-20 vuotta eteenpäin? No tämä hallitus on sitoutunut tekemään sote joka helpottaa kuntien tilannetta. Sen jälkeen täytyy pohtia sitä, millaisia tehtäviä kunnissa on, voiko niitä mahdollisesti järjestää uudella tavalla, että ei tehdä ehkä päällekkäistä työtä läheisissä kunnissa. Pääasiahan on se, että ihmiset voi hyvin niissä kunnissa, että ne arjen tärkeimmät palvelut on siellä jokaisen saatavissa ja ne on laadukkaita. Ja opposition kommentoittaa Orpo Hallaho ja sitten Marisaa vastata tähän Kiitos. kuntaverkon laajuteen. Tosiasia on se, että meillä on valtava määrä pieniä kuntia, jossa hän tuskin syntyy sitä pientä luokallista lapsia. ja ja silloin se ongelma on nimenomaan se, että miten niihin kuntiin saadaan elinvoimaa. Ja tässä tullaan kokoomuslaisen kuntapolitiikan ytimeen. Me halutaan miettiä sitä, miten jokaisen Suomeen saadaan elinvoimaa, miten siellä hoidetaan edellytykset kuntoon niin, että sinne syntyy työpaikkoja, yrityksiä, verotuloja. Ja siellä myöskin nuoremmat ihmiset, lapsiperheikäiset ihmiset voivat työskennellä ja elää hyvää tasapainosta elämää. Se on ainut tapa, millä me pidetään huolta siitä, että kunnissa säilyy myöskin koulut. Että se, että jos ei, jos ei kunta pystyy ja jos lapsipäärät on pienet, niin se ohjaa vääjäämättömästi siihen, että sitten se koulumatka pitenee. Ei, ei siihen niin kuin ole mitään muuta poppakonstia, jotain etäopetusta voidaan kokeilla. Eli kokoomuslaisella politiikalla, hyvää elinkeinopolitiikkaa, yrittämisen edellytyksiä, työpaikkoja, elämisen edellytyksiä, niin silloin siellä on myöskin lapsia ja perheitä ja kouluja. halla Suomessa väestökehitys ja maan sisäinen muuttoliike on sen kaltaista, että kouluverkkoa tullaan väistämättä supistamaan täysin riippumatta siitä, mitkä ovat poliittiset voimasuhteet. Meillä kyläkoulut rakennettiin aikana, jolloin kylillä oli lapsia paljon. Nyt lapsia on vähemmän ja kun Suomella ei ole öljyä eikä timanttia, niin Suomi ei voi pyörittää ää, tyhjiä kouluja. Mutta kunnat panevat kouluja kiinni myös puhtaasti säästösyistä, vaikka ne koulut sinänsä olisivat oppilasmäärien puolesta elinkelpoisia. Ja tämä liittyy suoraan kuntien talouteen. Jos kunnille annetaan lisää tehtäviä osoittamatta niiden tehtävien hoitoon riittävää lisärahoitusta, kuten vaikkapa oppivelvollisuuden pidentämisen osalta, niin silloin kunnat joutuvat hakemaan säästöjä sieltä, mistä ne lainsäädännön puitteissa voivat sen tehdä, eli karsimalla omaa kouluverkkoaan. Kuntien yhdistäminen ei valitettavasti tätä ongelmaa tule ratkaisemaan, koska ne laita-alueiden kyläkoulut pannaan joka tapauksessa kiinni riippumatta siitä, mihin kuntaan ne kuuluvat. Kyllä me lähtisimme nyt ennen kaikkea kuitenkin siitä, että kunnissa ja ylipäätään julkisessa taloudessa, paitsi aivan kuten kollega Orpo sanoi, pyritään edistämään kuntien taloutta ja elinvoimaa luomalla työpaikkoja ja edistämällä työllisyyttä, niin myös panemalla menoja tärkeysjärjestykseen ja että valtakunnan tasolla päättäjät harjoittaisivat pidättyväisyyttä, eivätkä pyrkisi voittamaan vaaleja lupaamalla ihmisille sellaisia palveluja, joiden rahoitus käytännössä sysätään kuntien järjestettäväksi ja silloin pakotetaan kunnat hakemaan säästöjä tällaisilla keinoilla. Maria Hernikson hallituksesta, mikä on semmoinen järkevä väestöpohja, jos mietitään vaikka kunnissa lukioita. Meillä on hyvinkin pieniä lukioita ja ne lähinnä kilpailevat kuntarajojen yli oppilaista, jotta ne pysyvät hengissä. Mikä olisi se järkevä, määrä järkevä väestöpohja muun muassa, että olisi tällainen lukio, jossa on esimerkiksi kielivalikoimaa tarjota sitten nuorille. Maria Henriksson. No ensinnäkin terveiset Minnalle Kangasalle. Itselläni on ollut ilo myös käydä tutustumassa siellä Kangasalla opetuksen järjestämiseen ja, ja kouluihin ja se on ollut kyllä vaikuttavaa se työ, mitä, mitä sielläkin tehdään. Mutta tähän kuntakysymykseen ei ole mitään sellaista ihanne ihannekuntamäärää tai kunta kokoa edes. Kunnat ovat erilaisia ja se on rikkaus. Mutta pidän toisaalta myös aika selvänä sitä, että todennäköisesti kuntia tulee tulevaisuudessakin yhdistymään. Me tulemme näkymään kuntaliitoksia ja, ja sitä kautta kuntien määrä tulee vähenemään. Tämä toisen asteen koulutuksen kokonaiskysymys on hieman moniulotteisempi, koska itse asiassa jo tällä hetkellä esimerkiksi isommilla kaupunkiseuduilla toisen asteen koulutusta järjestetään yhdessä vaikkapa sen koko kaupunkiseudun tai alueen kanssa tai, tai maakunnallisesti. Eli ei se ole niin, että, että yksi kunta yksin järjestää vaikkapa toisen asteen koulutusta, vaan yhteistyötä tehdään tässäkin ja se on tärkeää, että on erilaisia mahdollisuuksia ja malleja vahvistaa toisen asteen koulutusta. Ja samaa mieltä olen myös ministeri Saarikon kanssa siitä, että vaikka kunta koko tulisi kasvamaan tai kuntia olisi tulevaisuudessa vähemmän, niin kyllä meidän pitää silti pyrkiä siihen, että se lähikoulu olisi lähellä, että, että varsinkin peruskouluikäisillä eivät ne matkat muodostuisi aivan liian pitkiksi. Eli kyllä meidän pitää pitää niistä lähipalveluista huolta, mutta todennäköisesti kouluja tullaan jonkun verran tulevaisuudessa supistamaan ikäluokkien pienentymisen vuoksi. ja Todennäköisesti me tulemme myös näkemään kuntaliitoksia tulevaisuudessa, mutta ei vain iso ole kaunista, vaan kyllä meillä tulevaisuudessa Suomessa on monen kokoisia kuntia. No, on äärimmäisen tärkeää, että meillä on edelleen lukioita Suomessa ja että niitä on riittävästi, mutta toki tilanne on myös se, että monessa kunnassa on se oma lukio ja ne kilpailee sitten sen vieressä olevan kunnan lukion kanssa ja tässä toivoisin itse, että kuntien välillä olisi vielä enemmän yhteistyötä, koska aina pitäisi ajatella, mikä on niin kuin oppilaan näkökulmasta se paras ratkaisu. Ja oppilaalle on tärkeää se, että on riittävästi valinnan mahdollisuuksia, että myös lukiosta voi valita niitä, niitä muita kieliä kuin niitä tavanomaisia, että voi myös valita sellaisia aiheita, jotka eivät ole niin tavallisia. Silloin tarvitaan sitä kuntien ja seutujen yhteistyötä vielä enemmän kuin tänä päivänä. Ja mekin lähdemme RKPssä siitä, että sen lähikoulun pitää olla lähellä. Pienet lapset pitää saada käydä sitä koulua siinä lähiympäristössään. Mutta sitten on vääjäämättä niin, että Suomi on niin kuin tässä myös Minna nosti esille, niin meillä on erilainen tilanne eri kunnissa. Toisaalta me ollaan nyt korona-aikana myös nähty, Miten yksi-kaksi tilanne voi muuttua? Yksi-kaksi ihmiset ovat etätyössä, yksi-kaksi Onkin mahdollista tehdä sitä työtä pienemmästä paikkakunnasta käsin ja niin edelleen. Digitalisaatio tuo tulevaisuudessa myös mahdollisuuksia. Ja kun pidetään huolta elinvoimasta, kuntien elinvoiman on äärimmäisen tärkeää siinä ne työpaikat on sitten ratkaisevassa roolissa. Mutta varmasti on niin, että tarvitaan myös kuntaliitoksia, varmasti kukaan ei osaa sanoa, että mikä on se määrä. Se ei ole itseistarkoitus, vaan se on nimenomaan kuntalaisten asukkaiden etu. Joka on se, joka ratkaisee, mikä on se viisain tapa. Ja siinä kuntapäättäjät ovat itse keskeisessä roolissa. Harkimo, etäopetusta on harjoiteltu nyt korona-aikana. Onko siitä ratkaisuksi näiden vähäväkisten alueiden kouluille ja opetukselle? Ihan täysinhän opettajat eivät siitä ole pelkästään innostuneita. Se on myös aika kuormittava asia sekä, sekä oppilaille että opettajille. Mä en usko, että etäopetus on se ratkaisu ollenkaan. Kun kuntaliitoksia, mä en usko, että niitä tulee niin paljon, mutta tänä päivänä voisi kunnat jo alkaa yhdistelemään ja, ja tekemään semmoisia asioita, missä ne säästävät rahaa. Niitä on paljon semmoisia, jos meillä oli 300 kuntaa, niin jos on 3000 ihmisen kuntaa vierekkäin, niin on paljon semmoisia asioita, mitä nämä kunnat vois yhdistää, missä ne vois säästää rahaa, kun ne tekee yhdessä. Ja koulutus on sama, yksi tämmöinen asia, mitä ne voisi tehdä. Mutta etäopetukseen mä en usko, että, että, se tulee olemaan mikään ratkaisu, mutta sitä voi myös käyttää ja se voi olla yksi keinovalikoima tähän. Onko täällä joku, joka uskoo, että etäopetus voisi olla sitten se ratkaisu, että vähän poliitikotkin pääsevät helpommalla, ei tarvitse lakkauttaa koulia, eikä tarvitse lähteä viemään näitä epäsuosittuja kuntia yhdistymisiä tota, esiin. Eli Saarikko. No, kyllä mä ajattelen, että, että tämä digitaalinen loikka, joka on otettu, tuonut paljon hyvää, paljon myös haasteita, voi olla vastaus esimerkiksi siihen, mitä anna ja Henriksson nostaa esiin, että, että vaikkapa vieraiden kielten opiskelu, kun pienissä kunnissa ei muodostu ryhmää jonkun vieraan opiskelusta, miksi ihmeessä me ei mahdollistettaisi sitä, että kaikilla olisi yhdenvertaiset oikeudet lapsilla ja nuorilla ja mahdollistettaisiin, että sitä voitaisiin opiskella etänä. Ja musta on tosi hyvä, että täällä puhutaan nyt muustakin kuin monta kertaa mainitusta Helsingistä, kun mä ajattelen niin, että meidän tehtävä on luoda semmoista lainsäädäntöä, semmoista rahoitusta, että asuinpaikasta riippumatta lapsella on oikeus hyvään koulutukseen. Se on ollut suomalaisen yhteiskunnan kulmakivi, ja sen takia nämä uudet ratkaisut, kaikki me kannatetaan, että joo, lähellä, mutta miten se oikeasti toteutetaan maassa, missä syntyvyys on romahtanut viimeisen kymmenen vuoden aikana. Tämä on vakava kysymys seuraavalle valtuustokaudelle, ja siksi me ollaan tosissaan yritetty miettiä sitä mallia, millä edes ne ensimmäiset vuodet voidaan taata siinä lähellä, kun sillä koulutuksella, vaikka sillä peruskoululla, on myös se elinvoimamerkitys. Kun lapsiperhe pohtii, mihin ne muuttaa, niin totta ihmeessä ne kysyy ensimmäisenä ja katsoo kartasta, missä on päiväkoti, missä on koulu. Ne Orp... tuo elinvoimaa. Orpo Sarama. Etäopetusta voidaan käyttää täydentävänä ja lisäävänä opetuksen muotona harvempaa asutussa Suomessa ja pienemmissä kouluissa. Ja sitten se on hyvä kriisiapu esimerkiksi korona-aikana. Mutta kyllä, ja hatunnosto opettajille siitä, kuinka hienosti tämä korona ajan opetus on hoidettu. Mutta sama korona aika, korona-aika näyttää ainakin mulle sen kahden koululaisen tai yläastelaisen yläkoululaisen ja lukiolaisen isänä, että kyllä siinä niin valtava merkitys on sillä opettajan ja oppilaan kohtaamisella, sillä lähiopetuksella, sillä, sillä niin kuin henkilökohtaisella kontaktilla. Toisaalta lapset ovat yksin, että kyllä. Kyllä niin kuin kaikkein ensimmäisenä pitää pyrkiä lähiopetukseen, sitten voidaan käyttää täydentävänä, jos on pakko, mutta kyllä se on niin tärkeää, että opettaja pääsee tekemään työtä ja lapsi saa sen aikuisen siihen lähelle. Ei se verkon välityksellä ole sama asia. Sarama ja sitten Tessa, on pyydän pitkään. Joo, puhua. nyt Orpo puhui erittäin hyvin samaa. Itse asiassa eilen keskustelin Ruotsin opetusministerin kanssa, joka myös hyvin lämpimästi puhui siitä, kuinka lapsilla on ikävä sekä tietysti niitä ikätovereita, mutta on ikävä opettajia. Et toivon, että kun tästä koronasta päästään, niin, niin varmaan moni ää, arvostaa koulua enemmän kuin aiemmin niin paljon kuin sitä kuuluu arvostaa. Mutta tähän asiaan olin sanomassa, että se on nykyään nykylainsäädännön mukaan mahdollista, ja sitä aika paljon tehdäänkin tuolla syrjäseudulla, että ää, opiskellaan esimerkiksi kieliä sellaisia, joita siinä omassa pienessä koulussa ei moni op opiskele niin yhdessä, niin että molemmissa päissä kamera on sitten aikuinen paikalla. Mutta siihen, että niin kuin aluepoliittisista syistä mentäisiin laajamittaisesti etäopetukseen, niin, niin se ei kyllä oppimistulosten, se ei ole sen lapsen etu. Ja sen takia meillä tota, lähdetään siitä, että, että se on semmoinen täydentävä erityisissä aineissa, mutta se ei voi olla pääsääntö. Vielä Essa ja sitten lähdetään loppukiihdytyksiin. Joo, juuri näin, että digi- ja etäopetus voi olla täydentävää, mutta ei kuitenkaan korvaa sitä lähiopetusta ja erityisesti muistettava myöskin toisella asteella, vaikkapa ammatillisessa koulutuksessa, jossa minun mielestä on tämä reformin myötä niin kuin unohdettu se, että osa oppilaista kyllä tarvitsee enemmän vielä sitä ohjausta ja myöskin sitten sitä omaa opetusryhmää selvitäkseen niissä opinnoissa eteenpäin. Tämä lisää, mikä oli jokunen vuosi sitten vielä käytössä, niin on myöskin tärkeää, jolla voidaan varmistaa lähikouluverkon säilyvyyttä. Ja niin kuin tuossa Jallis totesi hyvin, että meillä on kunnissa erilaista yhteistyötä kuntarajojen yli. Esimerkiksi teknistä toimia yhdistetään jo monienkin kuntien kesken. Yhtä lailla voidaan kouluverkkoakin katsoa lähikuntien kesken, jolloin pystytään säilyttämään joku tietty kyläkoulu, kun siitä kantaa vastuuta useampi. Useampi tuota kunta ja tiedän tällaisia ratkaisuja kuntien rajapinnassa on tapahtunut ja se on ollut järkevää ja sillä tavalla on pystytty pitämään myöskin sitä lähikouluverkkoa yllä. Mutta kaiken kaikkiaan meidän pitää niin kuin tunnistaa se, että yhteiskunnassa lasten lukumäärä pienenee ja, ja meidän on pyrittävä varmistamaan se, että näillä, jotka aloittavat koulutiensä, että heillä olisi mahdollisuus siihen lähikouluverkkoon ja että heillä on mahdollisuus, että nämä heidän koulumatkansa eivät, eivät kasva liian pitkiksi. Mutta myöskin toisella asteella on huolehdittava siitä, että toisen asteen oppilaitoksia löytyy eri puolilta Suomea. Tällä hetkellä tässä on jo epätasa-arvoa. Itä-Suomi ja Pohjois-Suomi ovat siinä asemassa, että toisen asteen oppilaitoksiin on jo nyt Kaikkein pisin matka näillä, näillä oppilailla. Ja siksi on tärkeää, että huolehditaan, että alueellinen tasa-arvo säilyy näissä kysymyksissä. Hyvässä seurassa puheenjohtajat, aika rientää nopeasti ja meillä on vielä yhden opettaja kysymyksen aika. Ja pääsette poliitikot tekemään sitä, missä olette tietysti parhaita. Otetaan tämmöinen ihan reipas kierros, kaikki pääsevät ääneen. Eli tulevien äänestäjien hurmauskierros ja opettajiahan siellä on aika paljon tota, kameroiden toisella puolella. Eli Helja vähän Joo, annustaa. meillä tosiaan on paljon opettajaa esihenkilöitä, asiantuntijoita tuolla ja kommentteja tulee ja, ja meillä on myöskin ollut täällä Messukeskuksessa muutama opettaja ja, ja rehtori seuraamassa tätä ja meillä on vielä jälkiistunto tämän jälkeen, jossa sitten ruoditaan kaikki nämä sanomiset ja sanomatta jättämiset. Mutta nyt meillä on tällainen espoolaisen rehtori Jukka Saarpilan kysymys, johon sitten saatte oikein näyttää parhaanne, miten vastaatte ja nyt me otetaan Jukan kysymys. Arvoisa kuntapoliitikko, taidamme kaikki tietää, että Suomessa on maailman parhaita opettajia. Mitä juuri sinä tekisit kuntapoliitikkona, että juuri sinun kuntasi saisi nämä parhaat opettajat töihin, juuri sinun kuntaasi? Ja aloitetaan kierros täältä läheltä, eli sarjessa Ja nyt pyydän kauniisti, olkaa tiiviitä. Se on myös hyvän poliitikon merkki, että pystyy kirkastamaan ja tiivistämään sanoman, sanomansa, eli että kaikki pääsevät sitten ääneen. Eli Sari, ole hyvä. Kyllä kyse on siitä koulutuksen laadusta, joka koostuu niistä tarpeeksi pienistä opetusryhmistä, siitä, että on myöskin sitten sitä tukea erityistarpeisille lapsille, jolloin se opettajan työtaakka ei käy kohtuuttomaksi, ja että huolehditaan siitä, että opettaja voi keskittyä mahdollisimman hyvin siihen opetustyöhönsä, pidetään tilat terveinä ja annetaan myöskin se oppilashuollon tuki, mikä tarvitaan. Nämä on niitä asioita, joilla varmistetaan, että se opettajan työ tuntuu mielekkäältä ja kouluun on mukava tulla. Kiitos, ja sitten vaan kierrosta eteenpäin. Antaalla, nyt kolme kautta valtuustossa, niin olen toiminut samoin kuin nyt hallituksessa toimimme, eli kaikille Asteille, aina sieltä varhaiskasvatuksesta eteenpäin. Käytännössä tietysti käydään sisältöä läpi, että miten asioita voitaisiin tehdä paremmin ja tukea opettajia, mutta koska se vaatii käytännössä aina rahaa, koska koulutuksesta on leikattu niin valtavasti, niin, niin kyllä vuodesta toiseen olemme esittäneet rahaa, jotta voitaisiin niitä opetusryhmiä pienentää ja jotta siellä kouluissa kaikilla asteilla voidaan nostaa laatua. Että se, mitä ehdottomasti vastustan, on se, että esimerkiksi oppivelvollisuus tai toinen aste laitetaan vastakkain jonkun toisen koulutusasteen vaikka varhaiskasvatuksen kanssa. Se on minusta näiden vaalien ikävin piirre ja toivon, että siitä päästäisiin eroon. No sen lisäksi, että haluaisin opettajan töihin kotikuntaani, niin haluaisin hänet myös asumaan sinne, koska opettajat tunnetaan yleensä aika aktiivisena väkenä, jotka kantavat muutoinkin vastuuta lähiympäristöstä ja ovat monessa mukana kaksi asiaa nostan esiin. Mä lupaisin sille opettajalle, että kuntapäättäjänä kiinnittäisin huomiota koulun ja perusopetuksen toisen asteen johtamiseen. Siihen, että jokaisella ammattilaisella on mahdollisuus kehittyä työssään, siinä työssä saa tukea ja työhyvinvointi olisi kunnallemme kunnia-asia. Toisena konkreettisena asiana haluan luvata, että tämä pienten lasten varhaisten vuosien opinpolku eskarista tokaluokalle olisi aito konkreettinen malli, jota kehitettäisiin myös niiden pienten kuntien elinvoiman näkökulmasta. Kiitos. Hyvin yksinkertaista. Perussuomalaisten mielestä valtion ja kuntien ensisijainen tehtävä on puolustaa Suomen ja suomalaisten hyvinvointia ja turvallisuutta ja tasa hyvä koulujärjestelmä on aivan ytimessä, kun puhutaan suomalaisten hyvinvoinnista. Kyse on rahasta, aivan kuten ministeri Saramo tuossa totesi. Rahat pitää ottaa pois turhasta hömpästä ja sijoittaa siihen, missä sitä kaikkein kipeimmin tarvitaan. Eli kuntalaisten tarvitsemat peruspalvelut mukaan lukien koulu. No ensinnäkin toivoisin, että tämä opettaja lähtisi ehdolle kuntavaaleihin, koska me tarvitsemme opetusalan ammattilaisia aina sieltä varhaiskasvatuksesta sitten ylemmille luokille asti, aina sinne korkeakoulutukseen asti, me tarvitaan ihmisiä, jotka tuntevat koulujen arjen ehdolle ja me tarvitaan heitä kuntapäättäjiksi. Eli kannustaisin lähtemään ehdolle. Ja sitten semmoinen asia, mikä on minun mielestäni tärkeä, johon pitää kiinnittää enemmän huomiota, on varhaiskasvatuksen ja perusopetuksen laatuun liittyvät kysymykset. Esimerkiksi ryhmäkokoihin liittyvät kysymykset, koska me tiedämme, että jos luokassa on paljon oppilaita, niin silloin se yksilökohtaisen tuen antaminen on vaikeampaa, että ryhmäkokojen pitää olla kohtuullisen kokoisia ja sen lisäksi sinne kouluihin tarvitaan myös muita aikuisia tueksi niin, että opettajat voivat keskittyä enemmän opettamiseen ja sitten kuitenkin on niitä turvallisia aikuisia läsnä siellä arjessa, johon lapset ja nuoret voivat tukeutua. Ja seuraavaa vaan sisään. Kiitos. Tuota, kolme asiaa, mitkä olisi minusta oleellista ja ovat ovat kunnassa, joka haluaa pitää hyvää huolta opettajista ja houkutella heitä. Ensimmäinen on opettajan teidän työnne arvostus. Minusta tämä aika on näyttänyt sen, että kuinka valtavan tärkeää työtä opettajat tekee. Huolehtii meidän lapsista, nuorista. aikana pystytte ihmeisiin. Teillä on valtava vastuu, vähän liiankin paljon vastuuta siitä, että meillä on tänä päivänä niin paljon pahoinvointia. Mutta se arvostus. Toinen on, että tarvitaan opettajille työrauhaa. Se, että saatte keskittyä työhönne, mahdollisimman paljon siihen perusosaamiseen, perusopettamiseen. Ja kolmanneksi lupaisin sen, että on riittävästi aikuisia siellä koulussa, riittävästi käsiä, jotta, jotta se pystytään kokonaisvaltaisesti niitä nuorten erilaisia elämäntilanteita kohtaamaan, ja, ja taas kerran opettaja voi keskittyä opettajan työhön. Kolme tai neljä asiaa. Miksi nyt minun tapauksessa on Helsingissä ehdolla, miksi Helsinkiin kannattaa tulla töihin? totta kai sen takia, että koulutukseen panostetaan jatkossakin erittäin paljon. Mahdollistetaan sellainen arjen ympäristö, jossa sitä työtä voi tehdä hyvin. Kukaan ei kuormitu, jokainen lapsi, nuori ehditään kohtaamaan siellä työssä. Mutta se kunta muuten, sen täytyy olla houkutteleva. Sinne täytyy voida olla varaa muuttaa. Ja kuntapolitiikassa ratkotaan paljon niitä arjen asumisen kysymyksiä, että rakennetaan kohtuuhintaista asumista ihan jokaiselle. Ja sen lisäksi myös se, että siinä kunnassa kaupungissa pystyy liikkumaan ihan kaikenlaisissa elämäntilanteissa, riippumatta siitä, mikä se tilipussin koko on, niin myös joukkoliikenneratkaisut tukevat ihmisiä siinä, että kodin ja työpaikan välillä se liike on sujuvaa. Näitä kaikkia vihreät edistää kuntavaaleissa. RKP haluaa, että meillä jokaisessa kunnassa on maailman parhaat opettajat. Ja onneksi meillä Suomessa on maailman parhaat opettajat. Omassa kotikaupungissani Pietarsaaressa opettajat ovat erittäin keskeisessä roolissa, tekevät hartiavoimin töitä päivästä päivään, eivätkä valita. Mutta olen kuullut myös sen, että uupumus on ollut tänä vuonna ja viime vuonna läsnä. Ja olette tehneet kaikki valtavan hyvää työtä ympäri Suomea. Kun olen kuunnellut teiltä näitä signaaleja, niin olen huomannut sen, että tärkeää on se, että on työrauha, että saa keskittyä siihen omaan työhön, siihen opettamiseen, että koulussa on riittävästi sitä muuta henkilökuntaa, on riittävästi kuraattoreita ja, ja muuta tukihenkilökuntaa. Sitten on äärimmäisen tärkeää se, että koulut ovat terveet. että Meillä opetus tapahtuu sellaisissa tiloissa, jossa viihdytään, jossa ei tarvitse olla huolissaan siitä, että on hometta tai jotain muuta. Tähän myös RKP haluaa panostaa. Ja voin sanoa, että en ole ikinä nähnyt niin monta onnellista lasta kuin viime keväänä, kun päästiin siihen tilanteeseen, että etäopetus loppui ja lapset pääsivät takaisin kouluun. Mielestäni se oli iso osoitus siitä, miten hyvin lapset viihtyvät myös suomalaisessa koulussa ja miten tärkeät opettajat ovat lasten arkielämässä. Elikkä... Kiitos, että vielä Harkimokin ehtii. Kolme asiaa. Yksi asia se, että, että, opettajalta pitää karsia kaikki ylimääräinen semmoinen, joka ei liity siihen opetustyöhön. Nyt ne joutuu tekemään, täyttää lappuja, ole kokouksissa, Koulutuksia ja kaikkea muuta, niin menee aika siihen. Ne ei keskis, kerkeä suunnitella sitä opetusta ja ne ei kerkee tehdä sitä opetusta. Toinen juttu, että kuntapäättäjien pitää olla kiinnostuneita opetuksesta ja vuorovaikutus kuntapäättäjien ja opettajien välillä. Se on tärkeä, tärkeä asia. Ja kolmas asia on, on tietysti olosuhteet ja palkkaus ja, ja ryhmäkoot. Kiitoksia hyvät puheenjohtajat. Aikamme on täynnä. Muistakaa kaikki siellä kotikatsomoissa jälkiistunto, eli ruoditaan vielä tämän tentin keskeinen sisältö. Ja nyt annan puheenvuoren OAJin puheenjohtajalle Olli Luukkaiselle. Hän vetää vielä tämän keskustelun yhteen. Kiitos teille ja oikein hyvää lauantai jatkoa kaikki puheenjohtajat ja voimia vaalikentille. Kiitos minunkin puolestani ja tosiaan jälkiistuntokanavalla oaj.fi, niin sinne voi sitten Olli Luukkaisen puheenvuoron jälkeen. Kiitos. No niin, kiitoksia ensinnäkin puheenjohtajille siitä, että tulitte tänne kansan pariin ja kansan kuultavaksi. Puhutaan kuntavaaleista ja kuntapäättäjä tekee kuitenkin aina itse arvopohjaiset ratkaisut sen perusteella, miten hän itse ajattelee, oli se rahavirta minkä suuruuden tahansa. Valtiovallalla on oma roolinsa, mutta kuntapäättäjällä on keskeinen rooli niiden raojen kohdentamisessa. OAI kysyi kansalaisten mielipidettä taloustutkimuksen kyselyllä, tai siis pyysi taloustutkimusta tutkimaan, ja taloustutkimus, kuten varmaan ehkä olette toivon mukaan huomanneet, kansalaisten mietteitä koulutuksen merkittävyydestä kuntavaalien tiimoilta, ja 77 prosenttia kansalaista oli sitä mieltä, että kuntavaaleissa koulutus on nostettava ja varhaiskasvatus ykköskysymykseksi. He siis ymmärtävät sen, että nyt kysymyksessä on koulutusvaalit, ei oppivelvollisuusvaalit, ei sotevaalit. Vielä puhuitte soteesta ja oppivelvollisuudesta, mikä sinänsä on tärkeitä aiheita molemmat, mutta ne eivät ole sitten kuntapäättäjä ykkösasioita silloin, kun siellä paikallisella tasolla ollaan. Ja tämä on myös kansan mielipide. Pari diaa pitäisi tulla näkyviin jossain päin. Ensimmäisessä diassa on kuvaus siitä, miten tulevaisuuden kunnissa sitten nämä tehtävät kaiken kaikkiaan Ää, jakautuvat. Ja Kuntaliiton käsittääkseni myös valtiovallan valmistelussa olleessa asiakirjoissa on sama näky, että sen jälkeen kun sote on tullut, jos se tulee siinä muodossa, mikä se on eduskunnassa, ennemmin tai myöhemmin niillä koordinaateilla, 58 prosenttia keskimäärin keskimäärin tehtävistä, joita kunta hoitaa, on koulutusta ja varhaiskasvatusta. Tämä kuva kiistattomasti osoittaa sen, että tulevaisuuden kuntapäättäjän pöydällä ovat keskeisesti koulutusasiat. Toki kuntapäättäjällä on yhteyttä sitten myös tietenkin sinne sote ja muihin asioihin, mutta kunnan kuntapäättäjäksi valittu henkilö nimenomaan on tekemisissä koulutus- ja varhaiskasvatusasioiden kanssa. Ja tällä kuvalla haluan muistuttaa siitä, että kun tuolla paikallisella tasolla ja aluetasolla käydään näitä kuntavaalikeskusteluja, niin nostakaa ne koulutuksen kysymykset esille. Tässä on puhuttu paljon myös, ja tässä ansiokkaasti noussut tässä paneelissa esille, kuntien tasa-arvoisuus, eriarvoisuus tai nimenomaan lasten tasa-arvoisuus, eriarvoisuus palveluihin. Se huolettaa varmaan meitä kaikkia. Ja me ollaan OAJin sitä vuosien varrella nostettu esille ja nostetaan jälleen. Ja se on iso kysymys. Ja meillä ei ole varmaankaan risteäviä mielipiteitä siitä, että mitä pienemmistä lapsista on kysymys, sitä tärkeämpää on, että palvelut on lähellä. Mutta kyllä kuitenkin, kun katsotaan Suomen asukaskehitystä ja syntyvyyttä, siellä pitäisi seuraava dia siirtyä tuonne, dia, tuonne, tuonne seinälle, sitä tässä ootellaan, niin se kertoo aika moista kuvausta siitä, että no nyt se sinne tulikin, tämä on Timo Aron tunnetun alueen maantieteilijän dia, niin kertoo tästä väestön kehityksestä, väestön kehityksestä, Suomessa. Ja kyllä me niin OAJina, me tiedämme, että tämä asia on vaikea. Me tiedämme, että tämä on lähes tabu puhua. Ja me emme halua olla, tai meidän sanomaa ei, että kouluja pitäisi lakkauttaa, eikä meidän sanomaa, että kuntien lakkauttaminen on itseisarvo, mutta itseisarvo on laadukkaat palvelut. Ja jos ja kun sitä rahaa poltetaan aikuisten piirileikkeihin eli, eli hallinnollisiin rakenteihin, niin se suunta ei ole oikea. Tiedän saavani tästä paljon huutia, tiedämme aina saavamme paljon huutia, mutta tämä asia on kuitenkin selkeästi esillä. Ja vaikka tässä puhutaankin kuntavaaleista, niin tuossa koulutuspoliittisessa selonteossa on hyvä, että se on otettu esille. Ja toivomme ja varmasti uskommekin, että siellä eduskunnassa tästä asiasta keskustelutte. Tästä on keskusteltava, jotta ne lasten ja nuorten laadukkaat palvelut saadaan turvattua. Nyt puhutaan siis tulevaisuudesta, Lopetan tämän oman lyhyen yhteenvetoni siihen, että meidän OAI-lainen näkemys on se, että hyvin hoidetut koulutus- ja varhaiskasvatuspalvelut ovat mitä suuremmassa määrin kunnan vetovoimatekijä. Ja sitä äh, suuremmalla syyllä niin niistä on pidettävä huolta. Ja toivon, että te omissa puheissanne, myös omien puolueittenne kautta, niin nostatte esille nimenomaan tätä vetovoimatekijän roolia. Ja sillä, sillä, sillä tavalla omalla erittäin tärkeällä merkittävällä panoksella niin, niin vaikutatte siihen, että niistä vetovoimatekijänä eikä menoeränä puhuta näistä koulutuksen ja varhaiskasvatuksen kysymyksistä. Ne liian usein nähdään menoeräinä, kuntavaalien osalta ne ovat mitä suurimmassa määrin vetovoimatekijöitä. Lopetan sanomassa, sanomalla sen viimeisenä, että toivon mukaan myös puheissanne näkyy sitten ja kuuluu, ja myöskin sitten kaikille sinne linjojen päähän. Opettajat tarvitsevat nyt tukea eivät syyllistämistä eivätkä moitiskelua, He ja heidän esihenkilönsä ovat olleet tosi tiukilla ja ovat tosi tiukilla tukea heille, niin se on tärkein sanoma teiltä, jotka olette vallankaavassa. Kiitoksia. Myös ohaajin ja omasta puolestani toivotan, niin kuin tuossa jo aiemmin tuli, niin menestystä sinne vaalikenttiin. Ja lämpimästi tervetuloa seuraamaan Edukan puheenjohtajapaneelin jälkiistuntoa. Olemme juuri kuulleet puolueiden puheenjohtajien keskustelun kuntavaaleihin valmistautumisesta ja niistä teemoista, jotka tässä yhteydessä nyt tärkeäksi nousevat. Minun nimi on Tuomo Laakso ja toimin OAJissa lukiokoulutuksen erityisasiantuntijana ja minulla on täällä kanssani keskustelemassa tästä paneelin annista nyt joukko kasvatuksen ja koulutuksen asiantuntijoita. Esitellään täältä vasemmalta alkaen Meillä on Olli pekka Hakkarainen, luokanopettaja Kouvolasta. Ja lyhyesti Olli-Pekka, tervetuloa. Ja mitäs Kouvolan kulmasta näyttää nyt, koska Kouvolassa on jouduttu tekemään vaikeita ratkaisuja opettajia lomauttamalla. Mitenkä tähän tilanteeseen jouduttiin? No siellä meillä kuntapäättäjät ei osanneet taloutta mitottaa ja lähtivät sitten meidän mielestämme kaikista arvokkaimmista eli lapsista ja henkilöstöstä säästämään lomautusten muodossa ja sehän vaaransi arjen sekä turvallisuuden että arjen hallinnon. Ja toiminnan kannalta oppilaitoksissa tärkeitä asioita. Meillä on myös Laura Lahin, varhaiskasvatuksen opettaja Helsingistä, tervetuloa. Ja miltä näyttää pula varhaiskasvatuksen opettajista? Tässäkin paneelissa noussut teema on myös Helsingissä suuri. Miten tämä näkyy työssä? No kyllä se siellä työssä näkyy ja päiväkodeissa varmasti ihan ensisijaisesti niiden lasten arjessa, että se, että onko siellä ryhmissä opettajia vaikuttaa siihen, että, että onko siellä laadukasta pedagogiikkaa ja sitä kautta sitten ihan lasten viihtyvyyteen ja osallisuuteen ja kiusaamisen ehkäisyynkin. Tärkeitä teemoja. Ja täällä, täällä puolella on Jukka Sarpila, rehtori Espoosta. Tervetuloa mukaan Kiitos. keskusteluun. Miltä näyttää Espoon kasvukunta? Pysyykö päätöksenteko? kasvukunnan perässä? No itse sitä miettii ihan semmoista keskeistä asiaa, että jos omassa kunnassa koulukoot kasvaa sinne 600 ja 1000 väliin, niin kyllähän se henkilöstön mitotuksessa tarkoittaa jotain ja varmaan rehtorien määrässäkin jotain, että kyllä me näen, että poliitikkojen semmoinen keskeinen mietittävä asia. Ja Pauliina Viitamies, erityisasiantuntija OAJista. OAJilla on omat kuntavaali tavoitteet ja OJ on vahvasti mukana kuntavaalin vaikuttamisessa. Avatko Pauliina vähän tätä taustaa? Miksi OJ näkyy tässä niin vahvasti? Ilman muuta Tuomo. Tilannehan on siis se, niin kuin me tässä paneelissa äsken kuulimme, että kasvatus- ja koulutusasiat ovat niitä keskeisiä asioita olleet tähänkin asti, joista kuntapäättäjät päättävät, mutta etenkin nyt tämän sote myötä ne nousevat vielä arvoon arvaamattomaan ja sen takia OAI on totta kai halunnut lähteä myöskin ajamaan sitä, että jokaisessa Suomen kunnassa nostettaisiin nämä teemat kärkeen ja niistä puhuttaisiin ja niille myös sitten seuraavalla valtuustokaudella tehtäisiin jotakin. Ja sen johdosta me olemme tehneet myöskin omat kuntavaalitavoitteemme ja tässä meidän hieno esite, joka löytyy myös täältä OAIin verkkosivuilta. Ja tarkalla korvalla äsken kuuntelin tätä puheenjohtajien keskustelua ja ehkä kohta pääsemme kommentoimaan myös, myös sitä, miten se sisältyy tai näkyy tai kuuluu tässä meidän suhteessa meidän tavoitteisiin. Eli tärkeitä teemoja löytyy sieltä OOJ materiaalista kaikille kuntavaalityötä nyt aloittaville ja tekeville. Aloitetaan tästä keskeisistä teemoista nyt, mitä nousi tässä paneelissa äh, esiin. Eli ähm, mikä jäi päällimmäisenä mieleen, jos aloitetaan vaikka Paulina näistä OAJin teemojen näkökulmista. Mikä oli keskeisiä painopisteitä, mihin tässä mielestäsi nyt pureuduttiin ja mitä sieltä nousi esiin? Ensin täytyy tietysti sanoa, että olin erittäin ilahtunut siitä, että meidän kaikki puolueiden puheenjohtajat olivat hyvin perehtyneet ilmiselvästi näihin oajin tavoitteisiin ja teemoihin, koska, koska sieltä löytyy hyvin paljon jokaiselta lähestulkoonkin niitä samoja tärkeitä asioita, joita mekin olemme halunneet nostaa esille. Ja tietenkin keskustelua hieman häiritsee se, että, että edelleen ollaan niin tiukasti hallitus asetelmissa, Vaikkakin kuntatasolla tällaista jakoa ei tietystikään pitäisi olla, eikä monessa kunnassa sellaista olekaan, vaan siellä tehdään sitten tiivimpää yhteistyötä. Mutta muutoin näihin sisältöihin niin olin erittäin ilahtunut siitä, että puhuttiin myös opetushenkilöstön hyvinvoinnista, jaksamisesta ja ennen kaikkea siitä, että pienempiä ryhmiä tarvitaan lapsille. Ja tähän laatuun viitattiin monessa eri kohdassa ja monessa eri puheenvuorossa. Selkeästi kyllä näillä puheenjohtajilla täällä tänään, niin kyllä heillä on iso ymmärrys ja huoli myöskin siitä, että kuinka meidän opetushenkilöstö jaksaa ja kuinka pystymme tarjoamaan näillä eväillä näillä rahkeilla laadukasta opetusta ympäri Suomen. Olen erittäin tyytyväinen tähän keskusteluun kyllä. Hyvä. Ja nyt sitten pureudutaan vähän äh, myös eri koulutusasteiden ja, ja eri kuntien näkökulmiin tässä. Miten Jukka äh, omasta näkökulmasta... niin? miltä näytti nyt huomiot Espoon ja perusopetuksen näkökulmasta? No ehkä sellainen keskeinen kysymys, että mitä itse olen just miettinyt, missä tuossa viittasi, on tämä väestömäärän kasvu. Ja sitten kun se tällä hetkellä liittyy siihen, että kaikki äidinkieli ei nyt ole suomi tai ruotsi, vaan joku muu kieli, niin se on ihan keskeinen asia omassa kunnassa, joka täytyy huomioida ihan opetuksen järjestämisessä ja ihan varhaiskasvatuksesta alkaen. Tämä on yksi sellainen asia, että totta kai me halutaan kaikki mukaan. Ja sitten ehkä toinen asia semmoinen, että kyllähän ne huolet, koska koulutuksessa pidetään kaikki mukana, niin kannattaa aina poliitikkojen se asia tunnistaa, että tarvitaan oppilashuollon työntekijöitä, ehkä perhetyön työntekijöitä, koululääkäriä, kouluterveydenhoitajaa, että kaikki asioita ei pysty se koulu yksin hoitamaan. Eli moniammatillisen yhteistyön merkitys korostuu ja sitä tarvitaan. Kyllä, just näin. Tukemaan opettajan työtä. Miten näyttää Laura varaskasvatuksen näkökulmasta? Tässä kuultiin paljon keskustelua nyt ihan alkaen palkkauksesta ja riittävästä henkilöstön määrästä, niin miten arvioit tätä puolueen puheenjohtajien keskustelua? No kyllä siellä just tähän opettajapula-kysymykseen niin tuli mun mielestä aika kivasti vastauksia. Totta kai se palkkaus, sen kuuleminen lämmittää mieltä ja monet kunnat on tehnyt niitä ratkaisuja, että on, on päättänyt maksaa lisää palkkaa varhaiskasvatuksen opettajille. Mutta myös siihen kuormittavuuteen liittyen, juuri tämä ryhmäkoot ja se suhdeluvut, että niitä suhdelukuja tarkasteltaisiin ryhmän kesken, eikä niin kuin koko päiväkodin kohdalla, niin se on semmoinen niin tosi tärkeä asia sen työn kuormittavuuden hallitsemiseksi. Nimenomaan aikuisia käsiä tarvitaan joka ikinen päivä, jokinen hetki. Siitä voi voisi poikkeuksia lähteä tekemään. Ei voi, ja käsiä kyllä, mutta myös ihan niitä koulutettuja ammattilaisia. Juurikin näin. Miten Olli-Pekka Hakkarainen Kouvolasta, niin miten tätä perusopetuksen näkökulmasta myös tätä puheenjohtajien keskustelua pitkäjäpäällimmäisenä mieleen? No, siinähän oli erittäin paljon myönteistä siinäkin mielessä, että rahaa on ohjattu sinne muutakin kuin määräaikaisia koronatukien ja muiden ö, osalta. Ja nythän meidän täytyy lähteä siitä liikkeelle, että se oppilaan kohtaaminen siellä arjessa onnistuu. Ja siihen pitäisi olla sitten ihan näitä OAJinkin vaatimia mitotuksia ja muita, että juuri näitä opetusryhmiä. Ja, ja totta kai myöskin meillä on vähän, meillä inkluusio tehtiin, mutta siihen unohtui laittaa resurssia, että sen toteuttaminen on tällä hetkellä aika vaikeaa. Ja sitä kautta myöskin tuo kolmiportaisen tuen uudelleen arvioiminen ja tekeminen. Tässä myös jo keskustelussa paneelin aikana todettiin, että kolmiportainen tuki on keskusteluttanut ja herättänyt keskustelua siitä asti, kun se on säädetty vuonna 2011. Edelleen siihen niitä ratkaisuja tarvitaan ja todettu, että se tuen tarve on edelleen jatkuva ja jopa kasvava. Yksi näistä OAJin teemoista kuntavaalikampanjoinnissa on, että osaava ja hyvinvoiva henkilöstö turvaavat palveluiden laadun. Tuliko tässä nyt mielestäni puolueiden äh, puheenjohtajien kommenteissa eroja puolueiden välille ja, ja saatiinko me nyt konkreettisia myös vastauksia siihen, että miten tästä laadusta jatkossa huolehditaan, jos vaikka Laura aloittaisi? Joo, no mun mielestä ainakin tota, Saarikolta tuli aika ihan tosi konkreettisena tota, niin urapolut, niiden tukeminen ja sitten myös niin johtamisen tukeminen, mikä vaikuttaa niin varmasti just siihen ihan kaikkien työntekijöiden hyvinvointiin tosi paljon, niin mun mielestä ne oli aika sellaisia konkreettisia, mitkä vähän erottu noista muista vastauksista. Juuri näin. Mites Jukka Sarpila, rehtori Espoosta, sama kysymys. No kyllä mä tässä itse ajattelen sellaista, että puhuivat siis paljon asiaa, mutta silloin kun puhuu ja miettii asioita, niin aina kannattaa kysyä niiltä, jotka toimii. Esimerkiksi itse omassa kunnassa, niin Kyllä sen jokainen opettaja ja rehtori tietää, että esimerkiksi konemäärä, tietokoneen määrä, me ollaan ihan äärirajalla. Että koronan aikana, kun niitä koneita annetaan etäopetuksen aikana kotiin, niin eipä niitä enää paljon koululle jää. Et tällaisia asioita siellä on, että toivon vuoropuhelua tai sen säilyvyyttä aina kunnan työntekijöiden ja poliittisten päättäjien välillä. Eli kun päätöksiä valmistellaan, niin kuullaan niitä, kellä se paras tieto on sillä hetkellä. Ja Pauliina Viitemies Oen erityisasiantuntijana sama huomio tästä, miten laatua nyt luvattiin turvata tai kenties parantaa. Kuuntelin kyllä herkällä ja tarkalla korvalla ja jos kuulin oikein, täytyy myöhemmin vielä tarkistaa tämä, niin kyllä SDPn puheenjohtaja taisi jollain tasolla jopa luvata, että tätä opettajamitoitusasiaa, jota OAI on pitkään ajanut ja, ja edistänyt, niin että sitä tullaan myöskin jollain tavalla tässä selvittämään vielä tämän hallituksen aikana ja sehän tietysti lämmittää mieltä. Mitä muutoin tulee, tulee näiden puheenjohtajien eroavaisuuksiin, niin, niin olen samaa mieltä kuin Laura tässä, että, että kyllä ministeri Saarikolla tietenkin roolinsakin vuoksi oli erittäin hyvä asiantuntemus näistä meneillään olevista asioista liittyen myös ihan korkeakouluun asti ja ja toisaalta myöskin opetusministeri Saramo kyllä oli hyvin perillä näistä, näistä, opetusalan asioista ja sillä tavalla ymmärrettävää. Ja puolueiden puheenjohtajina niin jotain vivahdeeroja ja painotuseroja tuli, mutta että minusta kovin moni oli kyllä sitä mieltä, että yhteistyötä tulee lisätä sekä eri, eri koulujen välillä, eri kuntien välillä ja muutoinkin tämmöisellä rakentavalla otteella kaikki olivat liikkeellä. Ja halla puheesta jäi mieleen se, että, että ei yksin raha ratkaisen näitä asioita, vaan että myöskin tähän sisältöön tulee kiinnittää huomiota. Ehkä lisätään tähän listaan vielä vahva luottamus opettajiin ja opetusalaan, joka on korostunut varsinkin tässä poikkeustilanteessa. joka näkyy myös mediassa erittäin ilahduttavasti opettajien kiittämisenä ja huomioimisena hyvin tehdystä työstä. Vielä Oli Pekka Hakkarainen, luokanopettaja Kouvolasta, miten nämä puolueiden puheenjohtajien huomiot, mitä poimisit sieltä laadusta? Kyllä, mäkin kiinnitän huomiota siihen, että kaikki kyllä on ymmärtäneet kasvatuksen ja opetuksen laadun tärkeyden sitten tietysti toivotaan, että tulevissa vaaleissa ja sen jälkeisessä ajassa nämä näkyisi nämä myöskin päätöksissä. Ja kyllähän meidän pitäisi lähteä tavoittelemaan sitä, että tämä koulutuksen turvaaminen olisi tällainen niin ylihallituskausien menevä asia, joka myöskin on valtakunnallisesti OAI, varsinkin on sitä korostanut, niin silloin me oltaisiin oikealla jäljellä, että siellä olisi tietty raha, oli sitten taloustilanne, mikä tahansa, koska siinä ei ole vaihtoehtoja. Se on oltava ne kunnon resurssit, jotta pystytään tekemään laadukasta työtä. Tähän muun muassa OAJ on koulutuspoliittisen selonteon yhteydessä nostanut esiin, että tarvitaan pitkäjänteinen koulutuksen kehittämisohjelma ja koulutuksen raho rahoituksen äh, kehittämisohjelma, jotta päästään sille tasolle, millä rahoituksen tulisi olla, jotta voidaan turvata nämä tärkeät palvelut laadukkaasti. Hyvä, ja jos käydään sitten tähän talouden hoitoon kunnan tasolla vähän tarkemmin, niin tässä paljon puhuttiin nyt taloudesta myös kuntien vaikeista taloustilanteista. Myös lomautukset nousivat keskustelussa esille. Niin yksi näistä OAJin teemoista kuntavaalikampanjassa on, että koulutuksen, koulutuksen sijoittaminen on taloudenhoitoa kuntalaisten parhaaksi. Mitkä olisivat nyt teidän terveisiä poimintoina tästä keskustelusta meidän tuleville kuntapäättäjille, miten taloutta hoidetaan kuntalaisen parhaaksi koulutuksen näkökulmasta? Jos Jukka Sarpila Espoosta aloittaa. Ehkä mä itse aloitan semmoisesta tärkeästä kysymyksestä tai mietinnästä ehkä näin päin, että itse tiedän tietysti, että ne kunnan poliitikot, ne niistä asioista päättää mm. lopulta. Esimerkiksi määrärahasta tai henkilöstömäärästä, nehän on kytköksissä toisiinsa. Niin siinä vaiheessa tietysti toivon, että ja uskonkin, että edelleen sama keskustelukulttuuri niin poliitikkojen kesken kuin sitten työntekijöiden välillä jatkuu. Se on ihan oleellista, että me, jos meillä on yhdessä tavoite tehdä hyvää koulutusta ihan varhaiskasvatuksesta toiselle asteelle, niin yhdessä ne asiat täytyy ratkaista. Jos mä tähän sen verran sanoin, että totta kai näin, kun vaalit on käynnissä, niin saa, pitääkin olla asioista eri mieltä, mutta sitten pitää tunnustaa tosiasiat. Sama asia meillä on edessä. Me tarvitaan osaavaa työvoimaa. Ei se onnistu ilman osaavaa henkilökuntaa. Ehkä mä tiivistän sen tälleen. Ja tässä paneelissa myös nousi esiin kuntien yhdistäminen ja yhteistyö kuntien välillä. Ja varmasti monelle pienemmälle kunnalle, vähäväkisemmälle kunnalle, nämä on ihan näitä ydinkysymyksiä, miten tätä koulutuksen laatua voidaan turvata. Kouvolassa muun muassa on lomautettu, niin kuin tässä avauspuheenvuorossa nousi esille, niin miten Olli-Pekka Hakkarainen Kouvolasta nyt näet tämän koulutukseen sijoittamisen kuntalaisten parhaaksi ja tämän puheenjohtajien keskustelun? No tämä on ihan avainkysymys, ja mä olen tosi iloinen siitä, että, että tuota, niin hallitus on tehnyt paljon sen asia eteen, että meillä on niin oikeansuuntaisia päätöksiä. Ja meidän pitäisi tosiaan niin kuin Kertaa vielä tuossa, että meidän pitäisi päästä niin kuin yli jatkuvaan siihen. Ja se on myöskin kansantahto, nythän sitä on tutkittu. Kolme neljäsosaa kansasta haluaa, että koulutuspalvelut hoidetaan kunnolla. Totta kai meidän täytyy, mutta mä lähden myöskin siitä, että nämä lakisääteiset tehtävät täytyy. Ja meidän täytyisi niin pystyä sitä taloutta hoitamaan sillä lailla, että se myöskin näkyy siellä kouluarjessa. Jatketaan vielä saman aiheen parissa. Laura Lahin, varhaiskasvatuksen opettaja Espoosta. Miten laatu ja kuntalaisten parhaaksi toimiminen nyt sitten mielestäsi tässä paneelissa nousi esiin? No varhaiskasvatuksen osalta jotenkin ajattelen, että tässä puhuttiin siitäkin, että pitääkö lapset laittaa varhaiskasvatukseen vai ei, niin se, että se pystytään pitämään se laatu siellä hyvänä, on riittävästi opettajia ja ne ryhmäkoot on hyviä, niin se on myös niin kuin vanhemmille sellainen viesti, että meillä on tosi hyvää laadukasta varhaiskasvatusta, jolloin he pystyvät niin kuin hyvillä mielin tota, laittamaan omat lapsensa myös sinne ja lapset saa osallistua sinne varhaiskasvatukseen, niin mun mielestä se on niin kuin ehkä sellainen keskeinen juttu. Tässä nousi myös esiin, ministeri Saarikko puhui varsinkin tästä varaskasvatuksen nivelvaiheesta sinne perusopetuksen alkuluokille ensimmäisen ja toisen luokkaan esiopetuksen yli. Miten mitenkä varaskasvattajana näet, näet, tämän nivelvaiheen tiivistämisen joustavuuden lisäämisen? No kyllä mun mielestä se voi olla ihan hyvä vaihtoehto etenkin, jos mietitään myös sitä, että se on niin kuin saavutettavaa ympäri Suomea se tota, esiopetus ja ne äh, alkuluokat, niin mä en ainakaan näe, että siinä olisi mitään mitään ongelmaa, että jos siinä on vain hyvää yhteistyötä sit varhaiskasvatuksen opettajien ja luokanopettajien kesken. Ja opetusta antamassa on korkeakoulutut opettajat sitten näillä, näillä kaikilla koulutusasteilla myös. Ja Paulina Viitamies OAJista vielä kommentteja tähän laatuun ja sen äh, kuntalaisten parhaaksi toimimiseen. Nythän on tietenkin niin, että kun kunnat ovat itsehallinnollisia yksiköitä ja kunnissa tehdään ne omat ratkaisut, mitä mekin ollaan tässä kovasti peräänkuulutettu, niin niin painotan sitä, että vaikka meidän puheenjohtajat täällä kaikki kertoivat järkeviä asioita ja olivat hyvin rohkaisevia meidän näkökulmasta näille asioille, niin kyllä sitten jokaisessa kunnassa täytyy ymmärtää se, että jokainen kunta itse ratkaisee. Oli sitten kysymyksessä ryhmäkoko tai erityisen tuen oppilaiden opetusta tai kielivalikoima. Nämä kaikki asiat ovat niitä, jotka kunnassa itse kuntapäättäjät ratkaisevat. Ja siinä mielessä tämä laatu isona sanana niin se laatu on kyllä ihan jokaisen, joka nyt vaaleissa on ehdokkaana, niin jokaisen tehtävä ja mietittävä se, että se ei ole mistään ylhäältä päin annettu eikä lainsäädännöstä tuleva, vaan jokainen kuntapäättäjä omilla arvoillaan sen sitten tulee, tulee, valitsemaan ja ratkaisemaan. Ja tämän vuoksi oli myöskin rohkaisevaa kuulla, että muutama puheenjohtaja tuossa vielä puheenvuorossaan houkutteli opettajia lähtemään ehdokkaaksi ja vielä ehtii. Vaaleihin on vielä pari kuukautta aikaa, että hyvin, hyvin mahtuu mukaan, uskon näin. Ja ennen kaikkea koulutusmyönteisiä, ei välttämättä tarvitse olla opettaja, tai, vaan se, että se koulutusmyönteisyys ja sitten se, että kun asioista päätetään, niin on koulutuksen kannalla. Näissä teemoissa äskeisessä puheenjohtajakeskustelussa nousi esiin ähm, uudet velvoitteet, jotka ovat nyt tulossa, muun mm. muassa toisen asteen uudistamisen myötä, ja meillä on äh, oppilasmäärät jonkin verran vähenevät maan sisäisen muuttoliikkeen myötä, ja myös ikäluokat pienenevät ja kouluverkosta käytiin laajaa keskustelua. Miten näette nyt tämän kouluverkkoon liittyvän keskustelun, koska kuntapäättäjät ovat oleellisessa asemassa tästä kouluverkosta päätettäessä? Jos vaikka Olli-Pekka Hakkarinen Kouvolassa tiedän, että tätä keskustelua on käyty. Joo, keskustelu on käyty. Siinä on todella hankala tehdä niitä päätöksiä ja minun mielestä se on totta kai tuon väestön kehityksen myötä niin väistämättömyys. Ei me voida sitä välttää. Allekirjoitan kyllä myöskin Espon rehtorikollegan siitä, että onko se sitten oikea suunta, että on näin isoja yksiköitä. Se vähän mietityttää, koska isoissa yksiköissä on sitten myöskin isommat ongelmat. Mutta nämä on tosi mielenkiintoisia ja, ja nyt siellä kuntapäättäjät on tulevaisuudessa tosi isoja asioita äärellä. Ja siinä mielessä toivotan kaikille oikein hienoa näkemystä tähän kasvatuspuoleen, joka tosiaan on kaikkien meidän mielestä kaikista se, tai erittäin tärkeä asia, että se tulee kuntoon. Ehkä Pauliina Viitamies tähän kuntapäättäjille saate sanoiksi puheenjohtajien keskustelun pohjalta. Niin, nythän kuulimme tuossa keskustelussa myös sen, että kun ne sote-asiat sieltä pois siirtyvät, niin jokaisen kuntapäättäjän, joka tulee valtuustoon valittua ja lautakuntiin kaikissa kunnissa, niin tulee kyllä keskittyä näihin asioihin, jotka sinne kuntaan jää sinne jää muutakin kuin kunnan talo ja kunnanjohtajan parkkipaikasta keskusteleminen, sinne jää ennen kaikkea nämä kasvatus- ja koulutusasiat. Ja jokainen, joka on kuntapäättäjänä ollut, tietää, että talousasiat ei mitenkään helppoja ratkaistavia asioita ole, eikä niistä tule useinkaan kiitosta, mutta nyt me olemme sellaisessa tilanteessa, että meidän on valittava, valittava se, että, että satsataanko tulevaisuuteen, panostetaanko lapsiin ja nuoriin, pelastetaanko tämä maa vai annetaanko mennä mennä toiseen suuntaan. Nyt olemme kohtalokkaiden hetkien äärellä. Ja nyt kuultiin puheenjohtajien esiin nostamina nimenomaan sitä, että tarvitaan aikaa kohtaamiselle. Se tarkoittaa sitä, että silloin meillä on oltava tosiaan riittävästi opettajia siellä kohtaamassa niitä nuoria ja kasvatettavia opiskelijoita. Eli se opettajamitoitus nousee tässä nyt totta kai myös keskeiseksi, keskeiseksi, joka myös, myös Pauliina nosti jo sieltä SDP-nostona aikaisemmin esille. No nyt sitten, jos lähdetään tätä paketoimaan, niin, niin minkälaisia terveisiä nyt oman kuntanne ja oman työnne ja koulutusasteenne näkökulmasta haluaisitte nyt sitten tuleville kuntapäättäjille lähteä suuntaamaan? Ja mitkä täältä puheenjohtajien kommenteista myös nousivat semmoisia, mitkä olisi tässä syytä toistaa? Jos Jukka Sarpila Espoosta. No tietysti kun maailma muuttuu meillä on parhaita opettajia, mutta kyllähän siinä täytyy sitä täydennyskoulutusta työn aikanakin järjestää. Ja järjestää se koulutus niin, että siihen osallistuminen on mahdollista. Ja silloin tarvitaan vaikka sijaisia sinne varhaiskasvatukseen tai opettajille kouluun. Että tämä on yksi asia, että kyllä se koulutus tarvitaan myös työntekijöiden osalta. Ja sitten toinen asia, että kuunnellaan sitä huolta. Jos meillä on nyt huoli toisen asteen jatkumisesta, niin pannaan sitten panoksia sinne peruskouluun ja varhaiskasvatukseen niin, että se jatkuu ja menee hyvin tämä putki, mutta eihän se tuki voi loppua siellä toisella asteella. Et Sitä täytyy osata jalostaa sinne asteelle oikeaksi. Ja tässä ehkä mun tiivistys. Tähän voisi lisätä näin lukiokoulutuksen näkökulmasta, että tarvitaan myös nimenomaan nyt kun meillä oppivallas laajenee, niin, niin äh, sitovat säädökset siitä, että tukea myös. Äh, tukiopetusta annetaan toisella asteella, mitkä sillä tällä hetkellä vielä puuttuu, siis tämä tukiopetuksen antaminen nimenomaan. No, terveisiä kuntapäättäjille vielä. Laura Lahin. Joo, no kyllä se, että koulutukseen panostaminen on panostamista yhdenvertaisuuteen, että toskin puhuttiin, että esimerkiksi varhaiskasvatuksen se osallistumisaste on pienempi kuin muissa Pohjoismaissa, ja yleensä ne kotiin jäävät lapset on just ne, jotka kaikista eniten hyötyisivät siitä varhaiskasvatukseen osallistumisesta. Se on hyvä pitää mielessä. Ja Olli-Pekka Hakkarainen. Ja minulla on semmoisia terveisiä, että tehdään myöskin teistä päättäjistä maailman parhaita. Liittykää meidän opettajien ja koulutuksen puolustajien joukkoon. Ja, ja vielä sellainen, että ei myöskään rakkaassa Kouvolassa koskaan enää lomautettaisi. Eikä muuallakaan. Ja näin lopuksi, niin kun kuntavaalit lähestyvät ja kasvatusta ja koulutusta koskevat päätökset tehdään nimenomaan siellä lähellä, ne tehdään kunnissa, niin on tärkeää, että tätä keskustelua koulutuksesta, kasvatuksesta käydään kuntavaalien yhteydessä. Ja tosiaan teille kaikille kuntavaaliehdokkaille, niin vielä muistutuksena, että meillä on OAJin sivulta löytyy sähköisenä tämä paketti ratkaisuja kunnille, jota on hyvä käydä, käydä sieltä vielä katsomassa. Lämmin kiitos Pauliina Viitamies, OAJin erityisasiantuntija, Jukka Sarpila, rehtori Espoosta, Laura Lahin, varhaiskasvatuksen opettaja Helsingistä ja Olli-Pekka Hakkarainen, luokanopettaja Kouvolasta ja kaikille kuntavaaliehdokkaille menestystä ja intoa vaalityöhön. Kiitos. Kiitos. Kiitos.